Joukkuet juoksevat Hyvinkään Pihkalan stadionille nyt sitten vuorotellen lyöntijärjestyksessä. Suuria muutoksia joukkueiden kokoonpanossa ei ole. Itse asiassa samoilla yhdeksiköillä jatketaan kuin mihinkä keskiviikkona jäätiin. Nyt odotellaan hutunkeittoa. Se on tuolla alkamassa. Joukkueiden kapteenit on nyt sitten Juha Pulliainen Hyvinkään Tahko. Ja onko näin, että Jymy on jälleen kertaalleen vaihtanut kapteenia? Kari Hakkaraisen näköinen mies siellä ainakin mailaan tarttuu. Nämä hutunkeit Jymyn joukkueelta eivät viime otteluista ole menneet putkeen, ja sen vuoksi nyt sitten tärkeän toimituksen voittajaa etsitään vaikka kapteenia vaihtamalla. Aivan täpäräksi tuo tilanne menee, mutta kyllä siltä näyttää, että Tahko toimituksen voittaa. Kari Hakkarainen tekee kaikkensa, mutta vieläkään ei ole päätös näkyvissä. Päätuomari nyt sitten katsoo tarkasti tuon kämmenen leveyden. Kari Raitaniemi Porista ei nyt lipsauttele siinä eikä anna tasoitusta puoleen eikä toiseen. Ja näin käy, että Hyvinkään Tahko täpärästi voittaa hutunkeiton. Yleisö riemuitsee ja joukkueen maskottikin juoksee kotipesän kautta sitten tänne kannustusjoukkueen eteen. Tahkon ulkokenttäjärjestys. Miksipä se olisi keskiviikon voittoisen ottelun jälkeen muuttunut? Lukkarina Kimmo Yrjänen. Siepparina toinen Kimmo Pulliainen, ykkösvahti on Arto Puumalainen, kakkosvahtina kokenut kettu, Karvaan Kalkin Jymylle keskiviikkona juottanut Kari Kuusiniemi, kakkospolttajana joukkueen kapteeni Juha Pulliainen, kolmospolttajana Kopparin tontilta nyt sitten viime aikojen suoritusten jälkeen polttajaksi vedetty Esa Honkalehto, kolmosvahtina Tahkon ykköspyssy Mika Eerikäinen, runkosarjan lyöjätilaston tämän kauden viitonen. Koppariparin Tahkolla on tuhtia tavaraa. Siellä on heittokädessä voimaa yllin kyllin. Kakkospuolella kokenut kettu Asko Laine ja nuoremman polven edustaja Ilkka Anonen kolmospuolella kopparina. Jokeripelaajina siis Pasi Niemelä, Pasi Virtanen ja joko Kimmo Yrjänen tai Timo Eerikäinen. Joukkueen pelijohtajana toimii tuttuun tapaan Stig Tainio. Edelleen 0-1 lukemista ollaan ja kaksi vuoroparia pelattu. Kolmas alkaa, Korhosen lyönti menee korkeuksiin, mutta meneekö väliin? Kyllä se putoaa Anosen eteen. Siinä on onnea jälleen Jymyllä kertaalleen mukana. Okkonen juoksee kakkoselle, Korhonen itse ykköselle. Ja näin sitten saadaan etupesät täyteen. Vaikeassa paikassa lyöntivuoro on nuori Marko Kähkönen, tämän kevään ylioppilas. Ja nyt sitten mies, joka aloitti muutama viikko sitten varusmiespalveluksensa. Paljon on tänä kesänä Maken elämässä ehtinyt tapahtua. Ja nyt sitten odotellaan onnistumisia myös täällä Pihkalassa. Yrjänen heittelee, kolmosvasi Eerikäinen peruuttaa pesään, palauttaa pallon Puumalaisen kautta takaisin kotikon. Ja sitten saadaan syöttö, eipä saada vieläkään, kun Yrjänen edelleen heittelee, Okkonen kärkkyy samoin Korhonen, molemmat miehet ovat menossa, väärä otetaan pois, tämä helpottaa vaihtoa, kolme lyöntiä käyttämättä, Yrjänen nakkaa edelleen pallon tuohon etukentälle, Puumalainen palauttaa sitten syöttö, lyönti kovaa rajaan, se on laiton lyönti, eikä se ole edes merkattu, joten näin tässä tilanteessa menee ainoastaan yksi lyönti hukkaan. Kaksi lyöntiä jäljellä, väärä on alla, ja nyt toinen syöttö, Maken pomppu, vajaa pomppu, jää tuohon kolmospesän kynnykselle, Epe juoksee kolmoselle, mutta ei ehdi, kun tulee harhaheitto kolmoselle, Jymylle tulee toinen juoksu, jälleen Tahkon polttolinja, pesävahti parivaljakko ei toimi, kolmospuolellaan nyt tulee jälleen harhaheitto, sillä Eero Okkonen kotiin, Jymy johtaa kamppailua 2-0. Luvattoman hermostunutta on Tahkon peli, näin kotiyleisö varmasti ajattelee tällä hetkellä. Kolmannessa vuoroparissa sen tasoittavassa Tahkon lyönnit aloittaa Esa Honkalehto. Ensimmäinen lyönti jää tuohon etukentälle, se on kaiken lisäksi laiton. Kolme vuoroparia on pelattu kankaan päässä, Imatra johtaa vieraskentällä 1-2. Täällä on tilanne 0-2 Jymylle, hyvältä näyttää, vaikkakin onnella nuo juoksut ovat tulleet. Honkalehto lähtee yrittämään idästä tulla maalyynnillä kakkospuolen lyönnillä ykköselle ja pääseekin, kun Tuukkanen läväyttää pallon. Päästään Okkoselle saakka ja näin sitten ollaan siinä tilanteessa, että kärki eteni on ykkösellä. Askolainen lyöntivuoro on kuolemiahan, Tahkolla ei tietenkään tässä tilanteessa ole. Laineen ensimmäinen pomppu, se on laillinen. Korhonen heittää kolmoselle, kakkoselle, eipä heitä vaan pallo putoaa kädestä ja näin sitten eteni ja on jälleen yhden pesäväliin viidättänyt. Jälleen mennään kohti kolmosta. Nyt sitten pomppu on myöskin oikea ja Kari Hakkarainen joutuu vaan ottamaan pallon kiinni. Ei tullut tässä tilanteessa nyt sitten mahdollisuus kuolemia ottaa. Askolainen hoiti hommat tyylikkäästi, Honkalehto juoksi kolmoselle. Ja Laine itse ykköselle, ykkös-kolmos tilanteessa Mika Eerikäinen tulee lyöntivuoroon. Toivottavasti nyt sitten Jymyllä tämä hyvä onni jatkuu. Tässä kamppailussa kaksi juoksua harhaheitolla. Paljon hyviä tilanteita, mutta ei enempää juoksuja. Tahkon pojat jännittävät, ovat hermostuneita, eivät halua huomenna enää Sotkamoa pelaamaan. Ja siitä nyt sitten lähdetään tietysti myös täällä Hyvinkäällä, että kotikatsomo näkee tänään Tahkon menevän finaaliin. Täpillä vaihtaa Eerikäinen Laineen kakkoselle, se on riittävän hyvä pystymaila, jotta eteniä jälleen pesävälin viidettään. Takapesä tulee täyteen ja nyt on sitten Jymyn joukkueella kova paikka. Kuolleita ei taululla ole, kolmannen vuoroparin tasoittavaa pelataan ja Tahkolla pystylyö ja mailan varressa kaksi sivallusta on vielä käyttämättä. Honkalehto Laine pesillä, ykköspesä on tyhjä. Nyt olisi vaikka yllätys kotiinoton paikka, jos Tiku tämän homman tietää ja taitaa ja mikäpä ettei. Nyt ei merkki ole kuitenkaan päällä, vaan Eerikäinen vetää tuonne takakentälle, menee laittomaksi, menee pitkäksi ja näin se lyönti on sitten.
kelvoton mihinkään tarkoitukseen. Yksi lyönti Eerikäisellä jäljellä. Tämän kauden runkosarjan lyöntilaston viitonen pyöräyttää kertaalleen mailan kädestä. Katsoo vielä tilannetta. Samaan aikaan Olli Hartikainen tekee hämäysliikkeen. Nakkaa Korhosen Timolle pallon tuohon ykköspesän taakse. Ja sitten viimeistä lyötiä vaan odotellaan. Onko sillä merkki päällä? Sekin on mahdollista. Ei ole päällä. Ja se menee tuonne Tuhkoselle. Tuhkonen hakee pallon pois, pudottaa. Vaikeassa tilanteessa näytti, että pallo saattaisi mennä jopa Hanssen alta takakentälle, mutta näin ainoastaan pesä täyteen. Tahkolle syntyy ajonlähtötilanne, sitä tulee purkamaan. Paikalleen nyt sisäpelissä. Kotiyleisö intoutuu villiin kannustukseen, ei ehkä niin villiin kuin mitä silloin Sotkamossa kun pelataan, mutta kyllä tästä 4000-taisesta yleisöstä varmasti ääntä lähtee tarpeen vaatiessa enemmänkin. Hartikainen antaa edelleen odotuttaa ensimmäistä syöttöä, haluaa pitkittää samalla tavalla kamppailua kuin mitä tekee Tahkon lukkari Kimmo Yrjänen silloin kun Tahko pelaa sisävuorossa, ulkovuorossa. Nyt syöttö tulee Merkkiölle päällä, maalinti kakkospuolelle, Karra hakee sen varmasti, siinä ei ole hätäpäivää ja Tuhkanenkin tuon pallon varmistaa hyvin. Näin on ensimmäinen käytetty. Ja sitten odotellaan vaan niitä kahta viimeistä. Aurinko paistaa edelleen ilkeästi takakenttäpelaajien silmiin, se on tullut Pihkalasta esiin. Ja nyt sitten toisella vielä kädellä merkki päällä, tai saattoi olla, se oli väärä ja se tuttiin pois. Ja näin pysyi siellä Honkalehto pesällä, nyt tullaan syötöstä. Maalyönti kakkospuolelle, Karra hakee, heitto kotipesään, onko huono, on riittävän hyvä tuossa tilanteessa. Näytti vähän kohoavan liiaksi, mutta Olli ehti pallon kanssa yläilmoista riittävän ajoin saa kotipesään maan kamaralle takaisin. Ensimmäinen kuolema taululle, Pulliaisen kotiutus ei onnistunut. Mutta nyt sitten Pasi Virtanen tulee jokerina purkamaan seuraavaa ajolla se tilannetta pesillä Laine, Eerikäinen, Pulliainen ja ensimmäisellä merkkeelle päällä. Virtanen vetää kolmosrajaan, Timo Korhonen syöksyy pallon kiinni. Siinä oli jo läpilyönnin ainekset, Vuorinenkaan tuohon ei tainnut ihan varmistamaan ehtiä. Sitä ei kuitenkaan tarvittu, Korhonen pysäytti pallon, yksilönti on käytetty. Taksi jäljellä ja nyt sitten uudet kujeet syöttö ja nyt tullaan lyönnillä kotiin, menee väliin. Sirviä tulee vastaan, ehtiikö tappamaan? Vajaaksi näyttää heitto jäävä ja taas kaventaa pelin yhteen kahteen. Pasi Virtanen, jokeripelaaja, lyö, Askolainen tuo ja näin ollaan numeroissa 1-2. Viimeisellä Virtanen vetää väliin, se on hyvä lyönti painuva polttolinjan taakse ja ajolähtötilanne jatkuu. Kotiyleisö innostuu, tässä nähtiin kamppailun ensimmäinen lyönti juoksu, mutta edelleen Jymy johtaa kamppailua 1-2. Se oli vastustamaton Sirviön eteen väliin ja näin sitten heitto jäi vajaaksi, eikä siinä ehditty nopeaa Honkalehtoa tuhoamaan. Eikä se ollut Honkalehto tietenkään vaan Laine, joka kotiin juoksi. Nyt on sitten uusi ajolähtötilanne, Arto Puumalaisen ensimmäinen lyönti jää kyllä aivan onnettomasti tuohon kotipesään. Sillä ei nyt sitten mitään vielä aikaiseksi saada. Merkkikään ei ollut päällä. Nyt on siellä Eerikäinen kolmosella, Pulliainen kakkosella, Jokeri Virtanen ykkösellä ja Ollilla jälleen pallo kädessä. Valmiina antamaan toisen syötön. Yksi kuolemaan taululla, kolmannen vuoroparin tasoittavaa pelataan. Nyt pitäisi nuo kaksi kuolemaa nopean tahtiin saada, että Tahko ei saa tästä kamppailusta nyt sitten yli otetta kotiyleisönsä edessä. Olli antaa vielä viimeiset ohjeet siinä ulkopelaajille, kyykistyy sitten antaa syötön ja näin vetää Puumalainen kakkospuolelle. Tuukonen hakee pallon, varma heitto kotipesään, toivottavasti tulee, näin tulee toinen risti taululle. Tässä tilanteessa Tahko muut pelaajat vaihtavat myöskin pesiä, ajoissa tilanne jatkuu edelleen. Lyöntivuoroon lukkari Kimmo Yrjänen, Pulliainen kolmosella, Virtanen kakkosella, Puumalainen ykkösellä, ensimmäisellä koetellaan, pallo nousee liiaksi, menee kakkospuolelle, menee pitkäksi ja näin takalaito vihelletään pois. Ensimmäinen Yrjäsen lyönti on käytetty. Nyt Jymylle riittäisi tässä tilanteessa kuolema lähimmälle pesälle, mutta sekin on kovan työn alla. Yrjänen ensin toinen syöttö ja nyt tullaan kotiin. Kakkospuolelle vaikea lyönti, Hakkarainen päästää pallon takakentälle ja näin tasoitusjuoksu syntyy. Ja Auskonenkin vielä pallottaa sen verran, että tuossa tilanteessa takapesät tulevat täyteen. Ei tule kakkoselle kuolemaan, kun mies pysyy pesässä, mutta kolmoselle juoksee Virtanen. Näin Yrjänen vaikeassa paikassa tasoittaa pelin, lyö Hakkaraisen tontilta pallon Okkoselle ja sieltä tulee kotiin. Sitten Mika Eerikäinen, 2-2 lukemista ollaan. Seuraavaksi yrittää Kimmo Pulliainen ja nyt ottaa Kähkösen Makee pallon alas. Edelleen pelataan pakkotilannetta. Tässäkin tilanteessa Jymy haluaa pesät täyteen, syntyy ties monesko perättäinen hajolähtö ja siitä tulee purkamaan nyt sitten numero 8, joka on Kimmo Pulliainen, Virtanen kolmosella, siellä on sitten Puumalainen kakkosella ja ykkösellä STC juoksun lyöjä Yrjänen ja nyt sitten Kimmo Pulliaisella kova paikka, kaksi lyöntiä jäljellä ja toisella tullaan kotiin, kakkospuolen lyönti menee leveäksi, laiton mikä laiton ja näin joutuu Virtanen palailemaan takaisin.
Ajolähtö tilanne, vaikea paikka, Tahkola alkaa olla henki päällä, 2-2 lukemista ollaan, Olli hidastelee, ei vieläkään anna syöttöä, ja sitten nuolaisee kerran kämmeneen, antaa syötön, ja se pallo menee kopiksi, näyttäisi menevänä toivottavasti, vai meneekö pitkäksi, siitä tulee kolmas kuolema, näin on 3 vuoroparia pelattu, 2-2. Ja 3 vuoroparia on pelattu, tilanne tasan, 2-2. Tuukkanen pääsee kentälle, Hartikaiselta hyvä varsi ja sen turvin Tuukkanen sitten kakkoselle. Siinä on jälleen onni mukana, kun Pulliainen ei vieläkään saa noita heittoja pesällä kiinni. Jymy on luonut hyvin tilanteita, mutta niiden päättäminen on vielä ollut vaikeata. Se on ollut noiden Tahkon harhaheittojen varassa. Rokkuselta hyvä näppi kakkoslaitaan ja siinä tilanteessa Yrjänen hakee heittoa kakkoselle, mutta ainoastaan Tuukkanen irtoaa kakkoselta kolmoselle ja näin saadaan ykkös-kolmos tilanne. Kärki on tulemassa kotiin, Hartikainen menossa kohti kakkosta ja Epelläkin vielä 2 lyöntiä jäljellä. Nyt sitten nousee näppi tuohon etukentälle, Epe juoksee ykköselle, ehtii kuin ehtiikin tuossa tilanteessa, vaikka hyvin tuli Puumalainen lyhyttä lyöntiä hakemaan. Syntyy ajolähtötilanne ja sitä tulee tässä vaiheessa purkamaan Timo Korhonen. Jymyllä pesillä Tuukkanen, Hartikainen, Okkonen, kuolleeton ajo. Nyt on mahdollisuus juoksujen tekemiseen. Onko se rauhallinen Kajaanin konstaaperi, joka tämän kamppailun taas Jymylle kääntää? Ensimmäisellä merkille päällä hyvä lyönti kakkospuolelle menee leveäksi, menee vielä Laineen hanskaankin. Ja näin sillä lyönnillä ei vielä miestä kotiin saada. Eipä ollut kyllä merkkikään päällä, mutta katsotaan sitten mitä tapahtuu seuraavilla. Jännittävä tunnelma, jännityksen täyteinen on Pihkalassa. Tässä kamppailussa voi käydä mitenkä vaan. Toivottavasti jännitys säilyy. Korhosen toinen löyty nousee kopiksi, sillä irtoaa mies kotipesään. Juokse, Asko juokse, ettei tule kuolemaa turhaa sellaista. Kyllä siihen Tuukkanen ehtii ja näin sitten viimeisen varaan jää etukenttä tilanteen purkaminen. Hartikainen, Okkonen pesillä ja nyt sitten Korhosella yksi lyönti jäljellä. Etukenttä tulee lähelle, odottaa Kähköseltä, Korhoselta tietysti näppiä, mutta Timo vetää tietysti kovaa keskelle. Väärä otetaan pois, ei irtoa Tuukkanen, Yrjänen heittää kolmoselle, mutta heittää liian myöhään. Hän on väärä alla, nyt on helpompi tietysti vähän vaihtaa, syytöstä saa mennä. Ja Korhosen viimeinen lyönti hidastettu kakkospuolelle, mutta se on liian lyhyt, siinä kuolee Okkonen, kuolee Hartikainen nimenomaan tuonne kolmoselle, Okkonen juoksee kakkoselle, Korhonen ykköselle, ensimmäinen risti taululle ja nyt etukenttä tilanne jatkuu. Nyt pitäisi Okkonen saada kolmoselle, että nopea eteniä olisi tulossa valmiina kotiin. Marko Kähkönen numero 9 lyönti vuorossa ja hänellä mailla kädessä ensimmäinen syöttö ja nyt sitten pallo polttaa etukenttä pelaajille Tahkossa ja näin on Okkonen kolmosella. Edelleen Jymyllä onni mukana. Puumalainen tuli kyllä hakemaan tuota matalaa Mahmaken pomppua, mutta ei saanut sitä pysymään hanskassa ja näin sitten pallo lurtsahti siihen jalkojen juureen, Okkonen juoksi kolmoselle, Korhonen pysyy edelleen ykkösellä menossa kohti kakkosta ja Makelta hyvä näppi ykkösajaan. Korhonen ehtii melkein ryömien tuonne kakkoselle, takapesät saadaan täyteen. Make pelaa tässä tilanteessa erinomaisesti ja näin sitten yksi lyönti miehelle itsellään jäljellä. Sillä pitäisi saada koppi, että saataisiin pesät täyteen. Pallo nousee ja niin nousee lyöntikin ja se on hyvä lyönti. Se menee tuonne kakkospuolelle, Laineen tontille, hän ottaa sen pois aivan rajan pinnasta ja näin sitten Kähkönen haavoittuu. Tämän jälkeen kun on Vuorinen, Hakkarainen jäljellä ja viimeiset lyöjät, niin jos tämä tilanne kuivuu koko, niin Vuorisella päästään vielä juoksemaan ja Hakkaraisella lyömään. Kun tuon lyöntivuoron aikana kuitenkin kokeillaan rajoja ja toivottavasti saadaan Okkonen kotiin, Korhonen kakkosella ja Yrjänen heittelee. Edelleen tässä toivo elää, nyt sitten johtojuoksussa. Yrjänen katsoo untoa silmiin, mutta unto ei ole moksiskaan. Sormi puudutustanakin pelaa toivottavasti hyvää peliä tänään. Vielä ei ole Jymyn noita lyötyjä juoksuja saanut. Saadaanko niitä tähän tilanteeseen? Se nähdään, kun Yrjänen antaa tuon syöttönsä, sillä tullaan kotiin. Unto vetää ja vetääkö väliin? Kyllä siitä juoksu tulee, Okkonen tulee kotiin ja Unto siirtää Jymyn 3-2 johtoon. Eero Okkonen toinen tuotu juoksu tässä kamppailussa ja Untolta onnistuminen ja Allulta hyvä kotiinotto heti ensimmäisellä lyönnillä. Näin Jymy siirtynyt kamppailusta yhden juoksu johtoon, toisella vetää Unto rajaa. Hyvä puhkaisu, mutta se on laiton ja näin sitten Korhonen joutuu palaamaan takaisin kakkospesälle. Untola vielä yksi lyönti jäljellä, nyt riittää lyöjiä, nyt ei ole kiire mihinkään. Yksi kuolema taululla, 3/4 vuoroparin alkua pelataan. Ja korkea syöttö Untolle, siitä kyllä pistää nyt sitten sormivaivainen mieskin kuitenkin kovalla rutiinilla koppilyönnin. Sen annetaan kaikessa rauhassa pudota tuonne Tahkon kenttään. Yrjänen heittelee ensimmäisellä, Janne vetää pystymailalla, kiertää kopiksi tuo lyönti. Ja näin kaksi miestä haavoittuu, Korhonen kolmoselle, Väisänen kakkoselle. Ja toivottavasti Janne ei nyt sitten epäonnistu tässä tilanteessa, nostaa kopin, meneekö leveä
lisäksi se on aivan niin. Ja näin menee väliin, on hyvä lyönti, menee polttaja Pulliaisen taakse kakkospuolelle Laineen eteen. Oikeastaan erinomainen kentälle meno lyönti, riskillä vedetty, mutta kuitenkin kentän pintaan. Sari Hakkarainen tulee saattelemaan Vuorista eteenpäin. Yrjänen heittelee narraa, pitää palloa siinä räpynänsä alla heitto kädessä. Sitten viskaa tuohon ykkösvahti Puumalaiselle, joka tulee hyvin lähelle hakemaan Hakkaraisen näppiä. Nyt on sitten kovan lyönnin taikka pompun aika. Jompikumpi puree tässä tilanteessa Tahkon kenttää, pääräytetään ensiksi pois. Ja Yrjänen saa syyn jälleen heitellä edelleen. Vuorinen palailee takaisin ykköspesään. Ja nyt sitten Karalta lyönti. Näppi kakkosrajaan. Kiertääkö liian pitkälle? Ei kierrä. Vuorinen ehtii kakkoselle. Ja näin Kuusiniemen heitto tulee Pulliaiselle liian myöhään. Turhaunuttuneelta vaikuttaa Karran peli. Nimenomaan Kuusiniemen peli tässä tilanteessa. Toinen Karra Hakkarainen sen sijaan onnistuu. Ja vetää itsensä nyt sitten kovalla peruslyönnillä ykköselle. Ja näin sitten heitto vielä kertaalleen kolmospesälle. Eerikäinen pitää siellä palloa, nakkaa Puumalaisen kautta kotipesään takaisin ja sitten tulee syöttö. Parviaiselta näppi etumiesten väliin, sillä juoksee Vuorinen kolmoselle, ehtii syöksyen. Karra Kuusiniemi ei tuota palloa hae, kun etumiehet välistään päästävät. Puumalainen Pulliainen yllätettiin jälleen kertaalleen. Jorma Parviaisen jyvä on löytymässä. Yksi lyönti jäljellä, nyt pitää saada Karra kakkoselle ja itse mennä ykköselle. Siinä olisi hyvä sauma, koppilyönti ja Parviainen nostaa. Ottaako Tahko tässä tilanteessa pallon pois vai päästäkö kentän pintaan? Kyllä pudotetaan, syntyy ajolähtötilanne. Asko Tuhkanen tulee sitä purkamaan, on tässä kamppailussa tullut kertaalleen harhaheitolla kotiin. Kymy johtaa neljännen vuoroparin alussa kamppailua yhden kuolleen tilanteessa 2-3. Ja nyt on sitten oiva tilaisuus noiden juoksujen lisäämiseen. Nopeita miehiä kentällä, Vuorinen, Hakkarainen, Parviainen lyöntivuorossa Tuhkanen. Ensimmäisellä kotiin Tuhkanen vetää kakkospuolelle, Pulliainen hakee pallon. Heittääkö riittävän ajoissa kotipesään? Vuorinen syöksyy ja täpärä kuolema, aivan täpärä kuolema tässä tilanteessa. Hyvä oli yritys Jymyltä, hyvällä ensimmäisellä otettiin Vuorinen kotiin, mutta Pulliainen sai tuon pallon kiinni, heitti kotipesään ja toinen risti taululle. Ajolähtö kuitenkin jatkuu. Hakkarainen, Parviainen, Tuhkanen pesillä, Olli Hartikainen lyöntivuorossa. Ensimmäisellä nyt ei ole merkki päällä ja Olli vetää takakentälle, kokeilee sillä Laineen tarkkaavaisuutta. Tämä ottaa kopin pois aivan tuolta rajan pinnasta ja näin sitten kaksi lyöntiä Ollilla jäljellä. Pitkän neljännen Jymy on pelannut, on saanut yhden tärkeän juoksun, mutta lisääkään ei olisi pahitteeksi. Toisella tulee Hakkarainen kotiin, kopiksi näyttäisi menevän, meneekö Laineen ohitse, kyllä Laine poimii tuon pallon pois. Saattoipa olla leveäkin lyönti, mutta kun Hakkarainen irtosi, niin kyllähän Tahkon kannatti siitä lyönnistä toki koppi ottaa. Parviainen, Tuhkanen pesille ja nyt Ollilla viimeinen lyönti. Nyt pitää kopilla saada pesät tyhjiksi vai meneekö väliin. Anonen juoksee pallon pois, ottaa kopin, ottaa kurkottaen, ei tällä kertaa syöksyen. Ja näin sitten pesät tyhjenevät. Kumpikaan joukkue ei ole esittänyt tähän mennessä erinomaisen ylivoimaista palloilua. Sirviö väärällä kärkeen, Vuorinen ottaa väärän pois, kolme lyöntiä käyttämättä. Ja toisella todennäköisesti nimenomaan tällä ensimmäisellä lyönnillä toisella syötöllä varmasti sitten vaihdetaan. Tämä kamppailu saattaa päättyä miten vaan, pidetään Jymylle peukkuja oikein kovasti, Vuorinen vetää hyvän maalyönnin välissä takakentälle saakka, siinä leikkaa Honkalehto liian paljon keskelle, Vuorinen näkee aukon, joka syntyy Honkalehdon ja Eerikäisen väliin. Sirviö juoksee kakkoselle, Vuorinen ykkösellä, Jymyllä edelleen hyvä ote, se on ollut vähän parempi tässä kamppailussa, mutta ei mikään erinomainen sekään. Johtaa kamppailua yhdellä juoksulla, Kari Hakkarainen lyöntivuoroon, Sirviö kärkkyy, Vuorinen pysyy pesässä, Yrjänen heittelee, Eerikäinen ottaa pallon kiinni, palauttelee Puumalaisen kautta takaisin kotipesään, ja sitten pallo nousee, Hakkaraisen pomppu on hyvä, mutta onko riittävä, Kuusiniemi pallon perässä, heittää kolmoselle, mutta Sirviö nopeana miehenä syöksyy pesälle, ehtii hyvin tuossa tilanteessa, Karra joutui toteamaan Kuusiniemi nimittäin, että tällä kertaa Sirviö oli liian nopea mies, Vuorinen jäi ykköselle Karralla. Hakkaraisella kaksi lyöntiä jäljellä ja nyt sitten vaihdetaan takapesät täyteen. Näppiä hakee Yrjänen, mutta eipä ehdi tuossa tilanteessa polttamaan Vuorista, joka selviytyy kakkoselle. Karralla yksi lyönti jäljellä, takapesät täynnä ja nyt on sitten oiva mahdollisuus tässä tilanteessa ainakin synnyttää ajolähtötilanne, vaikka ottaa yllättäen mies kotiin. Yrjäseltä viimeinen korkea tolppa ja siitä Karra haluaa kopin ja sen myös saa. Menee polttolinjan taakse, menee tuonne koppareiden väliin, jonnekä juoksee Laine, pudottaa pallon kentän pintaan, syntyy ajolähtötilanne ja se on nyt sitten sellainen, että Jymyllä on kentällä ykköseteniäketju, Sirviö, Vuorinen, Hakkarainen, etenijätilaston neljän parhaan joukossa. Kaikki tällä kaudella runkosarjassa, ainoastaan Kari Kuusiniemi sinne väliin saatiin ja nyt sitten Parviainen lyöjätilaston kakkonen lyöntivuorossa. Nyt jos koskaan on tämän lisäyksen paikka tuonne juoksusarakkeeseen. 2-3 lukemista ollaan, kuolemia ei ole taululla, viimeinen vuoropari alkua pelataan. Ja Yrjänen kyykistäytyy ensimmäiseen syöttöönsä, vielä ei sitä tule, Sirviö on kyllä herkkänä tuolla kolmosviivan takana, on kuin pikajuoksija tai ainakin 800 metrin meniä.
Ja nyt sitten ensimmäinen syöttö tulee, se ei ole merkitty ja se on väärä, se on matala. Nyt on sitten kaikki avaimet Jymyllä juoksupillin lisäämiseen. Sirviö tulee syötöllä, täppiä lyö Parviainen, Sirviö lähtee kotiinpä, saa Yrjänen kurvaa ja syöksyy Sirviö juoksun. Se on juoksu, se on 4-2 jaota juoksu Jymylle. Sami Sirviö nopeana miehenä, Yrjänen kyllä haki pallon hyvin etukentältä, mutta Sirviö tulee kotiin. Parviainen lyö ja Jymy johtaa kamppailua tässä vaiheessa kahdella juoksulla. Takapesä samassa tilanteessa täyteen. Vuorinen, Hakkarainen kakkoselle ja kolmoselle ja Parviaisella edelleen kaksi lyöntiä käyttämättä yhä väärään alla. Parviainen vetää vaikean lyönnin polttolinjalle, mutta Puumalainen ottaa sen kiinni. Nyt on Jomilla sitten yksi vielä jäljellä. Nyt ei ilmeisesti kannata enää riskeerata. Syöttö, lyönti, koppi nousee ja pesät saadaan todennäköisesti täyteen. Taakon joukkueesta kapteeni Juha Pulliainen tulee ottaa pallon pois tässä tilanteessa. Parviainen haavoittuu, luulee itse päätteensä ykköselle, mutta joutuu palailemaan takaisin kotipesään. Ja toisella sitten Tuhkanen nostaa ilmeisesti kopin. Näin käy. Pysyykö rajojen sisäpuolella? Kyllä se Honkalehto tuon pallon näyttäisi alas pudottavan, joten näin saadaan ajolähtötilanne Jymyn joukkueelle. Ties monesko jo tässä kamppailussa. Sitä tulee purkamaan Unto Väisänen, tummat aurinkolasit päässään. Aurinko jälleen esiin täällä Pihkolassa. Yleisö on ennätysyleisö. Nyt ainakin Hyvinkään Tahkon puolelta ollut hiljaa, mutta Jymyn kannattajakunta elää. Täällä on jymyläisiä varmasti useampi sata tullut niin monella kulkupelillä tänään Hyvinkäälle. Ja nyt sitten odotellaan Untolta jälleen onnistumista. Puolleita ei taululla ole. Unto vetää kakkospuolelle. Hyvä lyönti, mutta menee 2,5 metriä. Taisi mennä 50 metriä laittomaksi. Tuo se ei ollut merkattu, sillä vain kokeiltiin. Maalyönnillä, lyhyellä näpillä tai jollakin, kunhan ei nyt sitten vaan koppia vedetä, sillä saattaa Jymy nyt sitten tässä hermopelissä saada vielä vaikka viidennen juoksuna. Yrjänen heittelee edelleen, Erikäinen on tuolla kolmospesän edessä ja Puusiniemi tulee puolestaan tuohon Puumalaisen kaveriksi polttolinjalle. Nyt tullaan kotiin, Unton pomppu on laiton, ei voi mitään, kiire tulee nyt Vuoriselle, kun pitää palata takaisin kolmosviivan taakse. Syöttö ja lyönti kakkospuolelle, sen hakee Pulliainen, heittää nyt sitten kotipesään, tuleeko harha heitto, ei tule, kotiin kuolema. Vuorinen ei ehtinyt riittävän ajoissa palata kolmoselle ja juosta vielä kotiin. Kuitenkin ajolähtötilanne jatkuu, se oli ainoastaan ensimmäinen kuolema. Edelleen nopea eteni ja kolmosella Hakkarainen, Parviainen kakkosella, Vuorinen Väisänen ykkösellä. Ja ensimmäisellä Ollin lyönnillä kokeillaan, se menee kopiksi, menee jopa laittomaksi kolmospuolelle. Ja näin sitten pistetään tiukkaan uudet värit näkyviin. Nyt saattaisi kuitenkin jo merkki olla päällä. Hakkaraiden nopea mies, toivottavasti riittävän nopea syötöstä tullaan. Maalyönti kakkospuolelle, Puusiniemi syöksyy ohi, se Pulliainen pudottaa pallon, juoksu tulee! Se on Olli Hartikainen, joka lyö juoksun tuossa tilanteessa, tulee hänestä itsestään kyllä nyt kuolema. Ei voi mitään, kun on irti ja Väisänen pysyy ykkösellä, mutta Kari Hakkarainen tuo, Olli Hartikainen lyö. Tässä tilanteessa tulee Jymyn joukkueelle viides juoksu, Väisäsestä ei kuitenkaan ykköselle kuolemaan saada. Eli Hartikainen kuolee ainoastaan itse ykköselle, Väisänen pysyy pesässä, tuleeko kuolema, kun pallo viedään kakkoselle, mikä on päätuomarin ratkaisu. Kyllä siinä tilanteessa katsotaan, että Unto Väisänenkin on turvaton, mutta 5-2 lukemista, Jymy menee tänään Hyvinkäällä tauolle. Ja nyt sitten toivottavasti saadaan tuo peli käyntiin, päätuomari on lupansa antanut ja Olli Hartikainen osoittaa, että ensimmäinen syöttö tulee korkea tolppa Kuusiniemelle ja tämä pomppu jää matalaksi, jää vajaaksi, Parviainen hakee sen pois kakkosrajasta ja näin Kuusiniemellä ensimmäinen lyönti meni hukkaan. Timo Eerikäinen siis Juha Pulliaisen paikalla, tuon Tahkon muutos, toinen syöttö Ollilta, Karra vetää, jättää vetämättä, kun pallo on laiton ja väärä nimenomaan, niin sillä pääsee sitten väärän tuoten Kuusiniemen ykkösellä, Honkalehto tulee saattelemaan. Eipä ole tämä kärki vielä Tahkolla tässä pelissä kovin häppöisesti kulkenut, saapa nähdä, onko taululta löytynyt uutta puhtia. Hartikainen heittelee Parviainen ykköspesästä, Kähkönen keskellä, sitten mennään näpillä, näppi kakkosrajaa, se on laiton, se on leveä, eikä siinä voi nyt tuossa tilanteessa Tahkon joukkueen mitään. Hakkarainen hakee tuon yleisen joukkoon virneen pallon nopeasti, ja nyt sitten Ollilta nopea työstö, niin toinen löyti menee hukkaan, ei ehdi Kuusiniemi palata riittävän ajoissa takaisin. Timo Korhonen ottaa vaikean pomppivan pallon kolmosrajasta ja viimeisen varaan kaikki jää. Honkalehdon Estillä kova paikka. Näppiä mies hamuaa, mutta väärin jättää lyömättä. Sitten tulee, eipä tule vielä tuo viimeinen syöttö, vaan Hartikainen heittää Parviaiselle ja nyt antaa syötöpäärä alla ja kova lyönti etukentälle. Timo Korhonen hakee, heittää kakkoselle ja sinne tuleeko ristiin? Kyllä vaan. Jymyn joukkue juhlii kädet ylhäällä tuota tilannetta. Kuusiniemi kerran kertaalleen jälleen turhautuneena palailee kakkospisältä takaisin. Vainen paistaa seuraavaksi. Lyönti kakkospuolelle. Tuhkanen syöksyy kiinni, pudottaa kuitenkin pallon ja näin pääsee Tahko siihen tilanteeseen, että etupesät saadaan täyteen. Laine käytti aikailematta tuon Jymyn viivittelyn hyväkseen ja näin sitten Honkalehto kakkoselle, Lainen ykköselle. Viidennen vuoroparin tasoittavaa pelataan ja edelleen ollaan yhden kuolleen tilanteessa. Mika Eerikäinen numero 4 tähän saakka Tahkon joukkue ennallaan, siis tauon muutokset eivät ole alkupäätä koskeneet ja ensimmäisellä syötöllä ei ole merkki päällä, Olin syöttö on matala väärään alla ja toinen syöttökin on matala ja sillä pääsee nyt sitten Honkalehto kakkoselle. Tuossa tilanteessa Olli pudistelee päätään, mutta syötönvalvoja Antti Vahero on sitä mieltä, että kun syötöt eivät ole riittävän korkeita, niin sille ei mitään voi. Näin Tahko saa ilmaiseksi ykkös-kolmos tilanteen.
Ykköselle jää edelleen Lainen ja kakkoselta kolmoselle menee sitten tuo Honkalehto. Olli hakee näppiä pystymailaan, mutta kun etukenttä pelaa niin takana, niin eihän tuossa kakkoselle onnistuta miestä tällä kertaa polttamaan. Eerikäisellä on sitten vielä kaksi lyöntiä, taitaa olla jäljellä ja vääräkin on alla, joten nyt sitten Ollillakin on kova paikka tuossa lautasen ääressä ja varmasti nyt sitten ulkokentällä muutenkin Siku saattaisi vaikka merkin laittaa päälle. Vielä se ei kuitenkaan ole totta. Vaikea lyönti kakkospuolelle, Karra syöksyy kiinni, syöksyy hyvin kiinni ja näin sitten pallo pidetään kentän rajojen sisäpuolella. Kuitenkin pääsee Eerikäinen tuossa tilanteessa. Nyt sitten ykköselle syntyy ajanlähtö tilanne ja taakko pelaajista tauon jälkeen pelin tullut Timo Eerikäinen varmasti näyttöhaluisena haluaa osoittaa, että hän on käyttökelpoinen pelimies. Honkalehtolainen ja Eerikäinen pesillä ja toinen Eerikäinen lyönti vuorossa tahtojoukkueessa. Kaksi Eerikäistä, kaksi Yrjestä, kaksi Pulliaista. Ihme just tuo, jos joskus nimet menevät sekaisin, kun siellä vielä Puumalainenkin joukossa on. Mutta ei anneta tuon hämätä. Kotiyleisö odottaa kavennusjuoksua. Eerikäinen pyöräyttää mailan kädessään. Jymen joukkue pelaa kyllä aivan varpaillaan ulkopeliä. Jännitys tiivistyy. Olli heittelee. Parvienen hakee siepparitonta tuon heittön pallon. Sitten ensimmäisellä merkkiöllä päällä. Syöttö on matala, se on väärä. Jälleen katsoo tuossa tilanteessa Vahero, että tuo syöttö on väärä. Ja nyt sitten kolme lyöntiä käyttämättä. Laittomaksi menee Eerikä, se ensimmäinen lyönti ei ole merkattu. Kaksi lyöntiä jäljellä. Väärä on alla ja tämä on tietysti Tahkon etu. Artikainen saa uuden pallon tuolta toimittajapöydältä peliin ja nyt sitten vaan odotellaan mitä tapahtuu. Toisella ei vieläkään tulla kotiin, se on väärä ja nyt tulee vapaa taivaan sitten Taakon joukkueelle. Olli ei hyväksy noita syötönvalvojan ratkaisuja ja nyt sitten Auliskin puuttuu peliin, mutta tilanne tuskin tuossa miksikään muuttuu. Syötönvalvojan pää pitää ja näin sitten päätuomarin Kari Raitaniemi osoittaa Allulle, että nyt sinun paikkasi on tuolla siepparin vieressä. Tilanne on selvä, kaksi väärää, ne oli matalia, ne eivät pudonneet lautasen viereen, mutta matalia kuitenkin. Sitten Eerikäinen vetää toisen lyöntinsä laittomaksi leveäksi ja näin ollaan siis lukemissa 3-5. Tuon juoksun toi Honkalehto ja vapaa taipaleella se siis kotiin saatiin. Ja näin sitten yhden kuoleman tilanteessa viimeinen lyönti näyttäisi menevän kopiksi. Ehtikö Sirviö alle? Kyllä vaan. Heitto vielä kakkoselle ei ole tappoheitto, mutta kuitenkin haavat pois. Toistaiseksi Tahkolle ei ole annettu periksi, vaikka joukkue nousi 0-2 lukemista tasoihin 2-2, niin sitten Jymy on jälleen kamppailua himpun verran hallinnut. Mutta kova paikka on edessä, varsinkin nyt kun lyönnit aloittaa Kari Kuusiniemi numerolla 1. Karralle ei passaa läpi lyöntä ja antaa onne sen verran nopea mies, että kyllä sitten kunnari juoksee, jos siihen aihetta on. Pelin alku vielä jatkuvinen vähän viivästyy. Tässä nyt sitten on jotakin hämminkiä edelleen näiden pallopoikien kanssa, jotka tuolla takakentällä sitten istuskelevat. Onko mielenosoitus kotijoukkueen esityksiä vastaan vai mitä tuomaristo haluaa kuitenkin tilanteeseen muutosta ja sitä nyt sitten kenttäkuulutuksen myötä saa. Ja näin sitten peli pääsee jatkumaan. Kuusiniemi pyöräyttelee mailaa kädessään. On Parjo entisestään ollut tähän mennessä kamppailussa. Pomppu jää tälläkin kertaa laittomaksi. Kyllä siinä hyvin pallo oli katsomona taakse jo menossa, mutta laiton mikä laiton. Kuusiniemi on mielialapelaaja, kun saa vireen päälle, niin häntä ei pidättele mikään, mutta sitten nyt tulee epäonnistumisia ja takaiskuja, niin sitten vire laskee, toisella vetää Karra kakkosrajaa ja sekin on laiton. Siinäkin oli jälleen läpilyönnin ainekset, mutta nyt osui tällä kertaa jonnekin katselijaan ja laiton lyönti kimmasi takaisin sitten kentän puolelle. Viimeinen työttö, viimeinen lyönti, Karra haluaa kopin ja sellaisen myös saa, nostaa pallon taivaalle, kohti puolipilvistä taivasta, Suukkanen tulee esiin, ottaa kopin pois, vaan ottaa sen Vuorinen, kyllä vaan kaksi miestä siinä vierekkäin, veljekset kuin ilvekset ja näin sitten Kuusiniemi haavoittuu. Esti Honkalehto on varmempi pelaaja, ei ole mielialapelaaja, on hyvin mennyt tässäkin ottelussa kentälle ja nyt sitten katsotaan mihinkä mies pystyy, kun Olli heittää korkean tolpan väärä, siitä tulee ja näin pääsee Esti kärkeen. Lyöntivuoro on varma vaihtolyöjä, tämän kauden runkosarjan kärkilyöntitilas on kakkonen Jouni Mutikaisen kanssa, eli Tahkon kakkoskoppari Asko Laine. Ensimmäinen syöttö lyönti, näppi jää kuitenkin laittomaksi, ei jää laittomaksi, vaan se on hutin lyönti ja tuossa tilanteessa nyt sitten kyllä Laine oli niin paljon edessä, että Ollilla ei ollut mitään mahdollisuutta tuota näppiä hakea ja kun se oli hutin lyönti, niin eipä siinä sitten jälkitoimiin ole aihetta. Honkalehto menee kakkoselle Laineen hutilyönnille ja näin on sitten kaksi lyöntiä vielä käyttämättä. Syöttö nousee, lyönti lähtee pomppuun, pomppu on laiton ja näin joutuu Honkalehto palailemaan takaisin kakkospesälle. Viimeinen lyönti Laineella ja nyt sitten ei enää varmastikaan viimeisellä vaihdeta. Ainoastaan Laine halutaan kentälle, ehtiikö Okkonen kopikki alle? Kyllä vaan, tässä tilanteessa saadaan tärkeä eteniä pesältä pois ja näin tehdään tilaa numerolla 4, joka edelleen Tahkon joukkueessa on kolmas vahti Mika Eerikäinen. Honkalehto kakkosella, kuolemia ei ole taululla ja kuudennen vuoroparin tasoittavaa pelataan. Siinä on tämän kappalun juoni tähän mennessä ja nyt sitten Korhonen ottaa ensimmäisen laatallinen kolmospesässä kiinni. Oli menossa laittomaksi, mutta eipä tällä kertaa päässyt tuossa Korhonen väliin. Seuraavalla vetää Eerikäinen Kähkösen Tuukkasen välissä Okkoselle saakka. Maalyönti vierii kentän perukoille ja näin etupesät täyteen. Lyöntivuoro on numerolla 5, tauon jälkeen peliin Juha Pulliaisen tilalle tullut Timo Eerikäinen.
Elipoka Mika Erkänen ykkösellä, Esa Honkaleto kakkosella ja sitten ensimmäistä syöttöä odotellaan. Hartikainen heittelee Kähkösen kanssa, tämä pelaa keskellä kenttää Parvianen kakkosajassa. Make on pelannut ulkopeliä hyvin tänään, hakenut palloja ja nyt sitten katsotaan mihinkä joukkue pystyy. Vuorinen hakemassa palloa, heitto kolmoselle ja sinne tulee kuolema. Janne Vuorinen pyöräyttää kertaalleen, heittää pallon kolmoselle. Timo Korhonen ottaa sen kiinni ja Esa Honkaleidon tie tyrehtyy sinne. Toinen lyönti Erkäiseltä nousee korkeuksiin. Äskeisen vaihtotilanteen aikana Mika Erkänen juoksi kakkoselle ja nyt sitten taakkojoukkueelle pistetään pakolla etupesät täyteen. Jymy haluaa tässä tilanteessa nopeita kuolemia pakkovaihdoilla ja nyt sitten tullaan siihen tilanteeseen, että ykkösvahti Puumalainen on tilannetta selvittelemässä. Erkäisen pelikset pesillä ja Olli heittelee, antaa ensimmäisen syötönsä ja sillä vaihdetaan. Matalaksi jää pomppu, mutta vierii Tuukkoselle saakka, joten näin näyttää siltä, että pesällä Erkänen ehtii kyllä vaan syöksyy ja samalla päähine irtoaa päästä, mutta ykkös-kolmos tilanteeseen päästään Puumalaiselle. Tehty pakkotilanne meni tällä tavalla hukkaan ja näin sitten Tahko pääsee synnyttelemään ajolähtöä. Puumalaisen lyönti nousee kynttiläkopiksi, nousee tuohon polttolinjan tuntumaan ja sen Jymyn joukkue tässä tilanteessa pudottaa, tekee pakkotilanteen, kun lyöntivuoroon tulee Kimmo Yrjänen, joukkueen lukkari, joka tässä kamppailussa on muuten lyönyt jo yhden juoksun, mutta ei tule Yrjänen, vaan se on Pasi Virtanen, joka jokeripelaajana alvaasi Tahkon tilin tässä kamppailussa. Ensimmäinen lyönti heille merkattu menee kopiksi, Eero Okkonen ottaa sen pois, joten näin on kaksi viimeistä lyöntiä. Niiden varassa on Tahkon toiveet, yksi kuolemaan taululla. Kyllähän lyöjiä tämänkin tilanteen jälkeen on, mutta kuoleminkaan ei oikeastaan ole varaa. Ja nyt sitten katsotaan toisella, tullaan, Virtanen vetää kolmospuolelle, ehtiikö Sirviö kopiksi, kyllä vaan siinä tyrehtyy Tahkolaisen tie, ei saada kuolemaan kotipesää, mutta haava kuitenkin, ja näin sitten kotiin pyrkivä Mika Erkänen joutuu toteamaan, että kopiksi meni, viimeinen Virtasen lyönti nousee takakentälle, meneekö Okkoselle, ehtiikö siihen alle vai meneekö pitkäksi, se on sisällä tuo lyönti, Eero Okkonen arvioi pallon väärin, ja siitä tulee ainakin yksi juoksu Tahkolle, tuleeko lisää, Okkonen viheriöllä hakemassa palloa, ja nyt sitten kolmoselle pitää saada kuolema, kaksi juoksua Tahkolle, tulee viiteen, Tahko pääsee, Virtanen kuolee tuonne kolmoselle. Okkonen arvioi pallon väärin ja Virtanen lyö kaksi miestä kotiin. Sieltä tulevat Timo Eerikäinen ja Arto Puumalainen. Näin ollaan jännittävistä lukemista 5-5. Okkonen ei ehtinyt tuohon palloon ja katsoi, että se menee pitkäksi. Ei ollut näin tämä tilanne, vaan viheriöille lenti. Ja Pasi Virtasen lyönnillä Taakko pistää pelin tasoihin. Kotiin juoksevat Timo Eerikäinen ja sitten Arto Puumalainen. Ollaan lukemista 5-5. Kaksi kuolemaa taululla ja nyt sitten tasapelin lukemista jälleen kaikki on mahdollista. Lyöntivuoro on numero 7, Kimmo Yrjänen, jota äsken tuosta jo esiin huutelin. Yrjänen on tässä kamppailussa lyönyt yhden juoksun ja pääsee nyt väärällä kentälle. Ollin toinen syöttö putoaa Lautasen viereen ja näin sitten pakkotilanteessa olla jälleen Tahkon joukkue. Pullianen tieppari, nyt on pakko saada tämä vuoro poikki, ettei Tahkon henki enää nouse enempää. Laiton on tuo ensimmäinen lyönti, Korhonen ottaa sen kiinni, kun Parvianen ei saanut. Ja nyt sitten joutuu palailemaan Yrjänen takaisin kotipesään, ei tietenkään kotipesään vaan ykköselle. Ja Pulliaisella kaksi lyöntiä, toisella tapetaan aikaa, vedetään rajaa, vaikea lyönti, mutta Karra on siellä kaukana ottamassa, arvaa tuon tilanteen, että rajoihin tulee. Ja sitten viimeisen varaan kaikki jääkoppia, ilmeisesti Pulliainen hakee, haluaa keinolla millä hyvänsä pitkittää tätä vuoroa, ei onnistu kopin nostossaan, käykö sen heitto ykköselle, siihen päättyy Tahkon tie, kuusi vuoroparia pelattu, 5-5. Niin vain nousi Hyvinkään Tahko tasoihin. Pasi Virtanen veti laakapallon, johonka Eero Okkonen tuli ensiksi vastaan, eikä enää sitten ehtinyt peruuttaa takarajalle takaisin. Ja näin pallo sitten tuonne taakse, sillä kotiin Eerikäinen ja Puumalainen. Virtanen kuitenkin itse kuolee kunnaria yrittäessään kolmoselle. Näin ollaan 5-5 lukemissa. Kumpikin joukkue on pelannut kuusi vuoroparia. Ja nyt Olli Hartikainen vetää kakkospuolelta ja pallo lähtee menemään kauaksi. Olli lähtee yrittämään kunnaria, se pallo yllättää Tahkon kakkospuolelle ja siitä läyttäisi tulevan Jymylle johtojuoksu. Olli menee, höykyttelee kakkoselle ja Jymyn henki on jälleen löytynyt. Hartikainen ensimmäisellä lyönnillä pallo maisemiin. Kakkospuolelta löytyy reikä ja sinne nyt sitten pallo jää. Olli siirtää Jymyn 6-5 johtoon. Näin on Jymyn joukkue yhä pelissä mukana. Tuo äskeinen takaisku ei ollut sellainen, että se ryhmän olisi masentanut. Hartikaisen Olli ensimmäisenä lyöjänä kakkospuolelta. Kuusiniemen Eerikäisen takaa pallo niin kauaksi, että askolaineilla on toivoton tehtävä hakea se pallo sieltä jostakin. Hartikainen kunnarijuosseena miehenä jää nyt sitten tuplajuoksua vielä yrittämään. Siellä on edelleen Olli kolmosella, Timo kakkosella ja Make ykkösellä. Ja nyt sitten ensimmäistä syöttöä odotellaan. Yrjänen aavistelee, että merkki saattaisi olla heti kärkeen päällä, mutta mistäpä sitä tietää. Unton lyönti varmasti kannattaisi vetää nyt maihin, josko vaikka hermopallo siitä saataisiin. Nyt sitä syöttöä odotellaan, mutta eipä sitä vieläkään saada. Yrjänen heittelee Eerikäiselle. Pitää siinä pojat valppaina, siniputeroiset Jymyn pojat. Ja nyt sitten keltaisesta pelaava Tahko on
torjumasta hyökkäystä. Untolta näppi etukentälle, sillä tulee Olli kotiin. Puumalainen hakee Horja, saa heittää ja täpärästi kuolee Olli. Mutta takapesät kuitenkin jälkitilanteessa täyteen. Tämä varmasti oli Jymyn tarkoitus, ainakin selusta varmistetaan, jos vaikka kuolema tulee. Untolla on vielä 2 lyöntiä jäljellä ja nyt sitten odotellaan, mitä tapahtuu. Vedetään pystymailla, se kiertää tuonne laineelle, Unto irtoaa sillä. Ja näin sitten, kun pallo pudotetaan, syntyy uusi ajolähtötilanne. Sami Sirviö tulee sitä purkamaan. Tähän vielä juoksu taikka pari, niin kyllähän se hyvältä tilanne näyttäisi. Yhden juoksun johtomatka, se on niin petollisen vaikea tällä avaralla kentällä. On se tietysti naapurillekin vaikea, mutta liikaa sen varaan ei tuudittauduta. Sirviön ensimmäinen lyönti menee Eerikäiselle, sillä irtoaa Korhonen ja kotipesään näyttäisi tulevan kuolema. Kyllä vaan, näin kuolee Timo Korhonen, juoksee löysästi ja näin Eerikäisen heitto sitten tuossa tilanteessa tuhoaa Korhosen. Kakkoselta kärkkyy Kähkönen, Väisänen pysyy ykkösellä, 2 lyöntiä Sirviöllä jäljellä ja nyt sitten pitää saada pesät täyteen. Kopiksi menee kuitenkin tuo lyönti ja tässä tilanteessa Jymyn joukkue ottaa kaikki pelaajat pois ja Janne Vuoriselle tehdään tilaa. Aurinko tulee jälleen Pihkalasta esiin, Kari Kuusiniemi vaikea pala Jymyn joukkueellekin purtavaksi, tänään ei kuitenkaan parhaimmillaan. Tyhjän kenttään lyömässä ensimmäisellä kokeilee jälleen kakkospuolta, sinne suuntaan, että saako joukkue niin paljon noita lyöntejä, että hyvin täytyy poikien pelata, jos ei virheitä tule. Toisella saa jälleen Kuusiniemi korkean tolpan ja nyt sitten menee Sirviölle tuo lyönti. Se on koppi ja sillä Kuusiniemi irrottautuu. Ei ole Karralla tänään pelivire kohdallaan, eikä pääse mies kärkeen. Esti Honkalehto on huomattavasti tänään onnistuneempi tahkon pelaaja ja häneltä sopii nyt sitten vaikka tätä kentälle menoa odottaa. Jymyn kenttä tarkkana, rajat kiinni ja sitten syöttö ja lyönti, pomppu kolmospuolelle, sitä lähtee sen turvin Honkalehto menemään, Vuorinen ottaa tuon lyönnin kiistoon, hyvä kentälle meno lyönti, kun se pysyy niin kauan ilmassa pompun jälkeen ja näin Honkalehto kärkeen, varma vaihtaja, Asko Laine seuraavaksi esiin, pomppua kai jälleen yritetään, kovaa keskelle, se on Lainen ase, mutta ehtiikö siihen Sirviö kopiksi, kyllä vaan, komeasti hakee tuon pallon, ei hae, vaan se putoaa hänen räpylästään, Nokkonen kuitenkin varmistaa, hyvin haki Sirviö mahdotonta palloa, mutta Honkalehto selvisi kuin selvisikin kakkoselle. Laineella 2 lyöntiä jäljellä ja nyt sitten varmasti seuraavalla vaihdetaan jo kolmoselle. Pomppu nousee, Hakkarainen esiin, heitto kolmoselle, mutta kyllä Honkalehto on niin nopea mies, että selvittäytyy pesälle. Lainekin syöksyen ykköselle, kädet ylhäällä ja näin sitten ykkös kolmos tilanteessa. Lyöntivuoro on numero 4, Mika Eerikäinen. Nyt on tahkolla mahdollisuus kääntää tämä kamppailu. Puolemiehelle taululla 7 vuoroparin tasoittavaa pelataan. 5-6 lukemissa ollaan. Kotiyleisö kannustaa entistä raivokkaammin ja se odottaa onnistumisia omalta joukkueeltaan. Pystymällä näpillä pistää Eerikäinen takapesät täyteen. Parviainen hakee tuon pallon sitten kaikessa rauhassa, näkee, että ei ole kuolemaa heittoon varaan, joten Eerikäiselle nyt sitten perataan hyvää paikkaa, 2 lyöntiä jäljellä ja seuraavaksi lyöntivuoroon tulisi Simo Eerikäinen. Vaikeita pomppivia palloja, hermopalloja pistää tahkon joukkue ja sillä pääsee tuolla Marko Kääkkisen pudottamalla pallolla Eerikäinen pesälle. Syntyy ajolähtötilanne, Honkalehto Laine Eerikäinen pesillä ja Simo Eerikäinen tulee sitten tätä tilannetta purkamaan. Puolleita ei ole ja nyt ensimmäisellä kotiin maapallo kakkospuolelle. Tuuhkonen hakee pudottaa ja taakko tasoittaa. Kolmoselle saadaan kuitenkin kuolema. Tuossa tilanteessa Kari Hakkarainen näkee tilanteen hyvin. Heittää pallon kolmoselle. Laine kuolee, mutta Honkalehto juoksee tasoituksen. Simo Eerikäisen pallon pudottaa. Näin Asko Tuuhkonen ja sitten viimeisellä pistää Eerikäinen, vaan kun se toinen pistää nuo etupesät täyteen. Toinen Eerikäinen juoksi kakkoselle ja näin jatketaan 6-6 lukemista. Ei voi mitään. Eerikäinen tässä kamppailussa ensimmäinen lyöty juoksu, Honkalehto toinen tuotu juoksu, Partikainen heittelee ja nyt sitten katsellaan saadaanko kuolemia lisää. Hakkarainen tuossa äsken hyvin heitti kolmoselle ja siitä saatiin ensimmäinen kuolema. Kopiksi näyttäisi nousevan Puumalaisen ensimmäinen lyöty, vaan meneekö takaa laittomaksi. Sirviö hakee pallon pois, on koppi ja siinä haavoittuu nyt sitten yksi tärkeä eteniä Jymyn joukkueelta. Mika Eerikäisen tie tyrehtyy sinne, Simo jää tuohon ykköspesälle ja Puumalaisella 2 lyöntiä jäljellä. Todennäköisesti tässä tilanteessa myös hänet kopitetaan ja Tahko haluaa sitten nuo uudet miehet esiin. 6-6. Kaikki on mahdollista vieläkin. Jännitys tiivistyy Pihkalassa ja toisella lyönnillä kokeilee sitten Puumalainen tuota kakkospuolta. Okkonen kuitenkin hakee kopin pois. Ja näin sitten viimeisen varaan jäätilanteen selvittäminen. Olli antaa matalan syötön, niin siitä haluaa Puumalainen kopin ja sellaisen myös saa. Eerikäinen haavoittuu kakkoselle, jos Okkonen pallon pois ottaa. Näin käy. Ja Puumalainen haavoittuu itse ykköselle. Elikkä nyt sitten tyhjään kenttään lyöntivuoroon tulee yhden kuolleen tilanteessa lukkari Kimmo Yrjänen. Lähes 5000 katselijaa ja paikalla siis Jymyn kannattajia, paikalla valtaosa Tahkon kannattajia ja
suomalaisia Australiasta saakka tätä peliä seuraamassa. Hyvä lyönti kakkospuolelle, menee Okkosen ohitse ja siitä lähtee nyt sitten Taakon mies yrittämään kunnaria ja se on sellainen lyönti, että sille ei voi mitään. Kimmo Yrjänen puhkaisee kakkospuolelta, Eero Okkonen kurkottaa palloa kiinni, mutta se katoaa hänen ulottumattomiin ja Yrjänen siirtää Taakon tässä kamppailussa ensimmäisen kerran johtoon. Se on kunnari tyhjään kenttään, Yrjänen nyt sitten vaarattomana ehkä pidetty mies näyttää kääntävän ottelua Taakolle. 7-6 Okkonen on yllätetty ja näin Taakon joukkue on kokoontunut sitten kunnarin lyöjän ympärille. Joukkueen, kotijoukkueen toivo elää. Varkain pääsi jälleen tilanne syntymään, mutta se oli hyvä lyönti aivan rajan pintaan tuonne kakkospuolelle. Ja näin sitten Yrjänen jää odottelemaan tuplajuoksua kolmoselle. 7. vuoropari on vaikea, se on yleensä sellainen, jossa nyt joukkueiden veri punnitaan. Allu haluaa tähän tilanteeseen aikalisän ja sellaisen myös saa. Nyt on Jymyllä viimeisen nousun paikka. Nyt ei passaa juoksuja antaa lisää. Joukkue pääsee vielä kahdesti kotivuoroon, sisävuoroon noita juoksuja yrittämään. Nyt on Tahkolla löytymässä henki ja sitä se tarvitsee, jotta Jymy kaatuu. Kolmospuolen lyönti, Timo Korhonen pysäyttää koko vartalolla pallon. Kauhaisee vähän, mutta kyllä siihen pallo pysähtyy. Näin ensimmäisellä lyönnillä kokeiltiin. Toisella Honkalaista on menossa ja pitkän matkaa kohti kakkosta. Näppi ykkösrajaan keskellä kenttää. Kähkönen hakee, heittää kakkoselle. Tuleeko kuolema? Kyllä, sinne tulee kuolema tuossa varmassa tilanteessa. Marko Kähkönen uskoo itsensä, heittää pallon kakkoselle. Kari Hakkarainen ottaa sen kiinni ja näin sitten Laine ei onnistu. Honkalehto syöksystä huolimatta risti näkyviin ja näin tulee toinen kuolema taululle. Simo Eerikäinen tasoitti lyönnillään pelin 6-6 ja nyt sitten kotiyleisön toiveet ovat hänen harteillaan. Ja hänen ensimmäinen lyönti menee kolmospuolelle. Janne ottaa tarkasti tuon pallon, vaikeasti pomppii. Pallo vähän epäsäännöllisestikin kierteisenä, mutta kolmannesta pompusta Jannelle pallo räpylään. Kaksi lyöntiä Eerikäisellä jäljellä ja ties vaikka nyt mies tulisi kotiin, eipä sentään, kopiksi nousee. Ja näin Simo Eerikäinen tässä tilanteessa haavoittaa itsensä. Markku Kähkönen hakee pallon pois ja näin sitten heitto kotipesään varmistaa sen, että jokerilyöjä tulee esiin. Eli Pasi Virtasen harteilla nyt on paljon. Tässä kamppailussa Virtanen on lyönyt jo 3 juoksua ja hänen pitäisi nyt sitten pikkuhiljaa saada tuo Yrjänen tuolta kotipesään, että mies ehtii numerolla 7 lyöntivuoroon. Siinä on vielä 6 Arto Puumalainen välissä, mutta nyt on jokerin mahdollisuus. Ensimmäisellä merkkiä päällä Virtanen vetää kolmospuolelle, menee leveäksi. Tuo pallo haetaan pois, eikä siitä nyt sitten kotituslyöntiä tule. Virtasen viimeinen lyönti. Kiire tulee Tahkon joukkueelle, nimittäin sitten on nämä Puumalainen jäljellä ja Virtasen lyönti menee väliin. Sillä karkaa sitten myöhäisessä vaiheessa Yrjänen, Okkosen heitto Kähkösen kautta, mutta kyllä juoksu tulee. Yrjänen siirtää nopeakinttuisena miehenä Virtasen lyönnillä, välilyönnillä merkkaamattoman Tahkon 8-6 johtoon. Näin Pasi Virtanen, tämän kamppailun tahkolaissankari. 4 lyötyä juoksua tähän mennessä, juoksee itse ykköselle. Kimmo Yrjänen tuo 8. ja nyt on sitten Jymyn selkäranka kovalla koetuksella. Seuraavalla lyönnillä Puumalainen jättää väärän lyömättä. Ensimmäisellä koeteltiin, Virtanen meni ykköselle ja lähtee sitten kohti kakkosta. Taako haluaa pitkää 7. ja sellaisen saa. Hakkarainen ottaa kopin pois ja 2 miestä haavoittuu. Siinä ei ole Puumalainen nyt sitten pesällä, jotta Kärpänen saataisiin aikaan. Toisella vetää Sirviö kovan pompun kolmospuolelle. Kiire tulee Makelle, mutta eipä heitä Tahkon joukkue tässä tilanteessa. Sirviö onnistuu. Kähkönen kakkoselle, Jymyn toivo elää ja sitten vedetään kovaa keskelle. Se on pomppu, jolla Sirviö lähtee etenemään. Pääsee ykköselle, kun kukaan ei ole heittoa ottamassa kiinni. Vaikka Eerikäinen pellava päätyy ollut, niin hakee siitä huolimatta etupesät täyteen. Janne Vuorisella kova paikka. Kähkönen kakkosella menossa kohti kolmosta, Sirviö ykkösellä. Ja kuolemia taululla ei ole. 8 vuoropari alkua pelataan. Jymy 2 juoksun takaa jo asemissa. Yrjänen heittelee, Eerikäinen pesällä. Puumalainen keskellä kenttää, Sieppari Pulliainen rajasta. Tämä on etukenttäkuvio, ei se siitä miksikään muutu. Kakkostilanteessa Yrjänen edelleen heittelee palloa ja katselee sitten, kun saa palautuspallon. Ensimmäisellä Janne pitää näpin ykkösrajaan. Kiire tulee Makelle. Ehtiikö mies? Ehtii tuossa tilanteessa. Siinä jälleen Tahkon joukkue pallottaa. Ei ole otteista riittävästi pitävyyttä. Kari Hakkarainen lyöntivuoroon ja Aiku nyt olisi läpilyönti poikaa, mutta se on helpommin sanottu kuin tehty. Puolelta ei kuitenkaan ole ja ensimmäinen syöttö, Karra vetää takakentälle, vaikea lyönti kakkospuolen kulmaa, mutta leveäksi menee, Lainen näkee tilanteen hyvin, ne oli kyllä pallossa mukana, että eipä siitä kyllä läpilyöntiä ehkä sittenkään olisi tullut, mutta hyvä yritys puhkaisu kuitenkin Karralta tähän tilanteeseen. Nyt kyykistyy jälleen Yrjänen ja sitten Karra vetää kakkospuolelle. Se on hyvä lyönti, se menee väliin ja sillä karkaa Kähkönen kotiin. Lainen heitto tulee suoraan kotipesään. Miten käy, tuleeko juoksu? Kyllä ei tule millään juoksua. Asko Laineen unelma heitto kakkospuolelta ja Kähkönen kuolee kotipesään. Siinä oli kyllä juoksun ainekset. Hakkarainen pisteli saman tien kakkoselle ja Sirviö itse kolmoselle. Näin oli tilanne. Laine haki tuon väliin tuonne rajan tuntumaan pudonneen pallon suoraan heitto kotipesään ja Kähkönen kuolee.
Ai jai, kyllä siinä oli kavennusjuoksu lähellä Kari Hakkaraiselta. Hyvä lyönti, edelleen takapisat kuitenkin täynnä. Kyllähän tässä Jymyllä vielä mahdollisuuksia on, mutta nyt ei ole sitten enää kuolemiin varaa. Nämä nopeat miehet pitää kotiin saada. Parvianen ensimmäinen lyönti hukkaan, toisella näpillä tulee mies kotiin. Sirviö lähtee yrittämään, Yrjänen on irti pesästä, heitto kotiin pesään ja juoksu tulee. Jymy kaventaa 8-7, Jorma Parviaisen näpillä jälleen kertalleen. Sami Sirviö kotiin ja näin ollaan yhden juoksun päässä tahkosta. Hakkarainen juoksee saman tien kolmoselle, Parvianen pysyy kotipesässä. Yksi lyönti on Jomilla jäljellä ja edelleen Jymyn toivo elää tässä kamppailussa. Yrjänen lähti aanetimaan tuota näppiä, irtosi itse kotipesästä, Sirviö tuli kotiin ja vaikka sieppari Pulliainenkin juoksi kotipesään, ei saatu tehtyä kuolemaa ja näin Jymy on yhden juoksun päässä tahkosta. Ja nyt sitten lyöntivuoro on numerolla 5, Asko Ipa, Ville Ruoska, Tuhkanen ja hänen harteilla nyt sitten tämän tilanteen selvitteleminen. Parviainen pistää rukkaset käteen valmiina menossa kohti kakkosta. Ensimmäisellä koitellaan kuitenkin takakentän pitävyyttä, pallo nousee liiaksi, eipä sillä miestä mihinkään saada, mutta ei ollut kyllä tarkoituskaan. Anonen pudottaa tuon pallon ja näin sitten Jymyn olisi tärkeää saada tässä vaiheessa pelitasoihin. Yksi kuolema on taululla, toisella vaihdetaan. Tuhkanen pistää pystymäärän näpillä pesää täyteen. Parvien juoksee kaikessa rauhassa kakkoselle, Tuhkanen itse ykköselle. Ja Untoon katsoo nyt sitten koko Kainuu. Unto tulee purkamaan ajolähtötilannetta, josta Kari Hakkarainen kolmosella, Parvien kakkosella, Tuhkanen ykkösellä. Yksi kuolema on taululla. 8-7 Hyvinkään Taako johtaa 8-vuoropari aluksi tätä kamppailua. Ja nyt sitten odotellaan, mitä Unto tekee ensimmäisenä silti kakkospuolelle. Ja siellä on vaikeuksia jo Uusiniemellä, mutta tämä ottaa pallon, jonka Pulliainen päästää. Hyvä lyönti Untolta jälleen. Siinä ei paljon olisi vaadittu, että tuo olisi mennyt lävitse. Toista syöttöä odotellaan ja nyt tulee Karra kotiin. Sitten vetää Unto, vetää väliin ja sillä tulee Hakkarainen kotiin. Jymy tasoittaa pelin 8-8. Unto Väisänen mies paikallaan, sormivaivainen pelaaja, tasoittaa pelin 8-8. Yksi kuolema edelleen taululla ja nyt sitten Unto koppilyönnillä pesät tyhjiksi. Nyt ei kannata riskeerata. Viimeinen lyönti ja pallo nousee. Kiertääkö väliin vai meneekö kentälle? Kyllä se pysyy kentällä ja se on vielä laillinen lyönti. Ajolähtötilanne jatkuu. Unto kotiuttiin tuossa 8-8. Kari Hakkaraisen, Jymyllä on jälleen löytymässä henki. Uusi ajolähtötilanne, Parviainen, Tuhkanen, Väisänen pesillä ja Olli Hartikainen tässä kamppailussa jo kaksi lyötyä juoksua. Toinen tuli Kunnarilla tyhjään kenttään. Olli katsoo seuraavaksi Kainuu ensimmäisellä kotiin. Olli vetää pystymailan, kiertääkö väliin, menee Honkaleidolle kopiksi. Parviainen juoksee kotipesään, ei tule kuolemaa. Tämä helpottaa Jymyn tilannetta. Tuo oli hyvä ratkaisu tässä valossa. Yksi kuolema taululla. Nyt on sitten pesillä Tuhkanen, Väisänen ykkösellä, kakkosella ja Ollilla kaksi lyöntiä jäljellä. Nyt katsotaan, mitä Olli tekee korkeasta tolpasta. Haluaa kopin. Pallo kiertää Honkalehdolle. Harhauttaa Honkalehdon ja pallo putoaa tuonne nyt sitten Honkalehdon viereen. Siinä Honkalehto horjahti kääntyessään kierteisen pallon perään. Uusi ajolähtötilanne se vaan syntyy. Jymyllä näitä tilanteita nyt riittää. Näistä on omalla pelillä mahdollisuus tämä kamppailu vielä edukseen kääntää. 8-8 jännittävissä lukemissa ollaan. 8 vuoroparia pelataan. Ja nyt sitten katsellaan, mitä saadaan aikaiseksi. Ensimmäisellä kotiin Okkosen lyönti nousee kopiksi. Ei nouse ja se putoaa ja sillä tulee Tuhkanen kotiin. Jymy johtaa kamppailua 9-8. Eero Okkosen tuurilyönti putoaa ihmettelevien Honkalehdon ja Eerikäisen väliin. Ja näin sitten kotijoukkue on joutunut toteamaan, että Jymy on noussut 8-9 lukemiin. Seuraava lyönti menee sitten kakkospuolelle ja sillä kuolee Unto, kun menee kohti kolmosta. Mutta Okkonen kotiutti Tuhkasen, vai oliko se nyt Parviainen? Nyt meni tilanne sen verran itseltäkin sekaisin, että varmuudella en osaa sanoa, mutta joka tapauksessa tilanne on tämä, ja nyt sitten otetaan väärä pois. Olli on edelleen ykkösellä, kyllä se oli Tuukonen, joka tuon juoksun toi, ja sitten vetää Oero viimeisellä kopin. Edelleen jatkuu 8 vuoropari, Jymy johtaa kamppailua komeasti 8-9. Eero Okkonen mies paikallaan avaa tässä kamppailussa lyötyjen juoksujen tilin. Vuorisen Jannella kova paikka, ensimmäisellä räkäpompulla ei vaihdeta, se jää Honkalehdon käsiin tuo lyönti. Toisella nyt sitten pitää jotakin keksiä, mitä pojat tekevät. Pomppu, räkäpomppu, tahko tietää kuvion ja sen hakee Honkalehdon voimin tuon pallon. Viimeisellä pitää onnistua. Helpommin sanottu kuin tehty, kahden kuolen tilanteessa kovaa keskelle. Eerikäinen hakee, heittää kakkoselle ja siihen päättyy Jymyn osalta 8 vuoropari, mutta joukkue nousi johtolukemiin 8-9. Karra Kuusiniemi, Tahkon kärkipelaaja, ei ole tässä kamppailussa onnistunut, mutta milloin tahansa saattaa se hetki koittaa. Varmaa on se, että Karra vetää ensimmäisellä rajaa niin kovaa kuin pystyy. Pystymällä kiertää kuitenkin tällä kertaa takakentälle ja Okkonen ottaa tuon lyönnin pois. Nyt ei ole aurinko haittaa, nyt tuo aurinko menee pilveen. Saapa nähdä, tuleeko sadetta vai ei. Mutta Karralla 2 lyöntiä jäljellä. Olli heittää jälleen korkean syötön. Se on väärä, sillä pääsee Kuusiniemi nyt sitten kärkeen. Ja nyt nopeasti Jymyn pojat syöttö vaan esiin, niin eipä ehdi Tahkon noita kuvioita
tuosta tilanteesta pitkään miettiä. Sen verran viivitellään kuitenkin, että etukenttä saadaan kuntoon. Honkalehdon hyvä näppi, se on kuitenkin laiton. Se kiertää, pyörii tuossa kotipesän kynnyksellä niin paljon, että pilli soi. Kuusi nimi palailee takaisin kotipesään ja sitten ykköspesään ja sitten annetaan toinen ajantappolyönti. Se menee leveäksi. Tuukkanen taukana varmistamassa kakkosrajan pitävyyttä ja näin Honkalehdolla sitten viimeisen varaan kaikki jää. Nyt kuolema tähän tilanteeseen olisi poikaa. Se on laiton lyönti ja siinä Honkalehto nyt sitten tyrii ensimmäisen kerran tässä kamppailussa. Kuusi nimi edelleen käsiä levitellen ykkösellä. Lainen vetää kovaa kolmosrajaa, mutta korkeuksiin nousee tuo pallo. Se on laiton ja näin sitten kaksi lyöntiä Laineella jäljellä, varma vaihtaja, onnistuuko kuusi nimen vaihtamisessa. Tuukkanen hakee pallon, heittää kakkoselle ja toinen riitti taululle, karrakurvaa melkein puolivälissä pois. Ei pääse mies kakkosta pidemmälle, ykköstä pidemmälle ja näin sitten Laine ainoastaan kentälle jää, kaksi kuolemaa taululla. Edelleen Jymyllä hyvä ote, Eerikäisen lyönti menee leveäksi ja kopiksi. Timo Korhonen ottaa pois, heittää vielä kakkoselle, yrittää kuolemaan, mutta haavakin siitä saatiin ja se on hyvä. Eerikäinen joutuu lyömään tyhjään kenttään, eipä ole Tahkolla kärki kulkenut tässä pelissä, eikä nyt varsinkaan tässä kahdeksannen vuoroparin tasoittaa. Edelleen Jymy johtaa ottelua yhdellä juoksulla. Kyllä se on mahtava riemu täällä kainuulaisleirissä Pihkalassa, jos tämä peli hoitetaan. Seuraava Eerikäisen lyönti menee leveäksi. Sillä kokeiltiin koppiin nostoyritystä, mutta tällä kertaa pallo kiertää liiaksi rajojen ulkopuolelle. Eerikäisellä viimeinen yritys. Kestääkö miehen hermo? Olli heittää varmasti korkean syötön. Sellainen saadaan. Eerikäinen haluaa nostaa kopin ja onnistuu. Kynttilä koppi tuohon etukentälle. Menee Timo Korhosen räpylään näillä näkymin ja näihin siinä käy. Haavoittuuhan tuossa Eerikäisen Mika ja lyöntivuoroon tulee velipoika Timo. Jymyllä edelleen ote ottelusta. Se ei ole ehkä maailman vanki, mutta se on kuitenkin sellainen, joka on olemassa ja sellainen, joka huokuu tuosta Jymyn joukkueesta. Seuraavaksi lyöntivuoro on Eerikäinen. Eerikäinen pääsee väärällä ykköselle. Pallo heitetään tuonne pesälle, mutta Korhonen pudottaa ja Vuorinen varmistaa. Näin pääsee nyt sitten Timo kärkeen. Arto Puumalainen ei ole kuitenkaan vaihteena niitä parhaita. Ensimmäisellä ei uskalleta toisella. Ensimmäisellä lyönti menee jopa tuonne laittomaksi saakka. Siinä yritetäänko sellaista kuviota, että koppilyönnillä olisi saatu pesät tyhjiksi tai ainakin varmuudella haava kahden kuolleen tilanteeseen. Näin meni kuitenkin lyönti laittomaksi. Kaksi mahdollisuutta Puumalaisella. Toisella jätetään lyömättä. Se on väärä, se on matala ja sitten mennään. Puumalainen vetää kolmospuolelle. Korhonen syöksyy pallon kopiksi. Saa kiinni. Ei pysty tuossa tilanteessa tappamaan eteniä, mutta haavoittaa kuitenkin. Erinomainen kiinniotto Timo Korhoselta. Mies itsekin ihmetteli, että saiko pallon syöksymällä kiinni, mutta kyllä näin vaan kävi. Vuorinenkin olisi valmistanut, mutta kuitenkin Tahkolta tärkeä eteniä pois. Ja Puumalainen seuraavaksi lyöntivuorosta jatkaa edelleen. Korkea tolppa, komppia haluaa. Ja näin sitten Tahko joutuu toteamaan, että lyöjät alkavat käydä vähin, nimittäin tässä tilanteessa, kun muistellaan tuota lyöntien aloittamista, se oli 8 Kimmo Pulliainen, joka aloitti, joten nyt on jokerin paikka. Pasi Virtasen on pakko mennä kentälle ja sitten Kimmo Yrjäsen saatella häntä eteenpäin. Siinä on Tahkon toiveet, nyt Jymyn pojat rajat kiinni, ei väliä vaikka Virtanen ykköselle pääsee, kunhan ei omalla lyönnillä pidemmälle. Tarkasti pitää ottaa, kotiyleisö kannustaa edelleen ja nyt sitten katsotaan mihinkä Virtanen vielä pystyy. 4 lyötyä juoksua tässä kamppailussa, ensimmäinen rajan puhkaisuyritys jää Parviaiselle, sillä ei vielä päästä mihinkään. Allu komentaa miehet uuteen järjestykseen. Ollilta korkea syöttö, hidasta tulla lähtee Virtanen yrittämään, Parviainen hakee, mutta päästää Virtasen ykköselle. Näin lyöntivuoro viimeinen mies Kimmo Yrjänen, nyt on joka lyönnillä pakko vaihtaa, ensimmäisellä varmastikin kakkoselle ja sitten siitä eteenpäin Olli heittelee. Jymyn etukenttä pelaa kaukana, kovaa lyöntiä keskelle odottaa Jymy ja sellainen tulee, sellaisella vaihtaa Yrjänen ensimmäisen väliin, onnistuu tehtävässään kovaa keskelle. Olli näyttää, että pojat näppiä pitää tulla hakemaan. Sellainen saattaa tässä tilanteessa tulla. Tahkon joukkueelta viimeinen syöttö ja lyönti. Menee väliin. Meneekö kopiksi? Kyllä menee väliin. Ja Eero Okkonen pudottaa vielä tuon pallon, mutta ei siitä kunnaria tule eikä pääse kakkoselle. Mutta Tahko pistää pelin tasoihin. Kimmo Yrjänen uskomaton suoritus. Pasi Virtasen kanssa tässä kamppailussa Tahkon kantavia voimia. Peli on 9-9. Yrjänen joka lyönnillä vaihtaa Virtasta. Ja Virtanen tuo kamppailu avausjuoksun. Kaksi kuolemaa taululla. Seuraavaksi Pulliainen. Rajaan Hakkarainen tarkkana ottaa pallon pois. Nyt nopeasti tämä 8 poikki. Sitten päästään omaan 9. Ensimmäinen lyönti korkeuksiin, taikka toinen lyönti korkeuksiin. Sillä haluaa Tahko pesät tyhjiksi. Ja näin sitten Pulliainen haavoittaa molemmat Kimmot sekä itsensä että kakkoselle juosteen Yrjäsen. 9-9 lukemista. Kyllä teki Kimmo Yrjänen tuossa sellaisen suorituksen, jota sopii kyllä pesäpallovään arvostaa. Joka lyönnillä pesäväli vaihdettiin jokeri Pasi Virtosta ja viimeisellä välilyönti Eero Okkosen eteen. Eipä saanut Jymy otetta tuossa tilanteessa ja näin sitten todettiin vain, että Tahko tasoitti pelin 9-9. Numero 9, Ilkka Anonen
toista kertaa tässä vuoroparissa lyöntivuorossa, vetää tuonne takakentälle koppareitte väliin, haavoittaa itsensä, Sirviö ottaa kopin pois, ja näin Karra Kuusiniemi tulee lyöntivuoroon, eipä ole Karrasta ollut eteniäksi tänään, saapa nähdä onko tässä tilanteessa, tärkeää olisi Jymyn joukkueelle saada tämä vuoro poikki, nyt sitten mahdollisimman pikaisesti, vielä olisi toivoa, ja toki sitä edelleen on, Karra vetää pystymailalla, pääsee ykköselle, Karrankin vire näyttää tärkeällä hetkellä löytyvän, Kokkonen poimii pallon takakentältä, ja sitten vaan palautuspallo kotipesään. Honkalehto on hyvä pelaaja, hyvä vaihtaja. Karra on nopea eteniä. Kyllä Jymyn täytyy nyt onnistua 100%. Sitten puolema saadaan kakkoselle tai ainakin koppi. Ja sitten Olli heittelee, antaa näppiä. Ja sitten tulee Parvianen hakemaan. Se kiertää kuitenkin laittomaksi. Kuusiniemi joutuu palailemaan takaisin. Pudistelee päätään ja vähän voivottelee, että miksi meidän poikat ei osaa vaihtolyöntiä. Mutta eipä osaa Kuusiniemikään noita kentällä menoa lyöntiä ainakaan tänään parhaalla mahdollisella tavalla. Toisella lyönnillä Essi tappaa aikaa, Kuusiniemi ehtii takaisin ykköselle ja nyt sitten edelleen täällä pilvisessä säässä. Vieläkään ei sadetta ole tulossa. Odotellaan tuota viimeistä lyöntiä. Lähimmälle pesälle riittäisi Jymylle kuolema. Saadaanko sitä kovaa vetää korkeuksiin? Nousee kopiksi tuo lyönti. Meneekö pitkäksi? Ei mene, mutta Okkonen ottaa kopin pois. Ja näin tässä tilanteessa kaksi nopeaa eteni ja haavoittuvat sekä Kuusiniemi kakkoselle että Honkalehto ykköselle. Tuli tahkolle pakkotilanne, jos joukkue halusi tuo vuoron jatkua, niin sen tehdä. Tahtookin, kun lyöjiä ihan mukavasti vielä jäljellä on. Laine tulee seuraavaksi lyöntivuoroon, koti yleisö kannustaa edelleen ja Laine hakee pompulla ratkaisua, laittomasti kuitenkin jää. Ja nyt sitten odotellaan toista lyöntiä, Karra haki tuon ensimmäisen pompun, sen johdosta pilli toi ja sitten toista lyöntiä. Kovaa keskelle vetää Laine, vetää Kähkösen ja Tulkkosen välistä itsensä ykköselle. Ja näin Eerikäisen Mika tulee saattelemaan Lainetta eteenpäin. Nyt pitää tilkitä tämän Tahkon rynnistys tähän 9. Ei enempää saa Tahkolle joukki antaa. Näppi kakkosrajaa sitä hakee Makee, mutta ei ehdi tappamaan, kun Karralle pallo vierii. Kakkoselle pääsee tässä tilanteessa Laine. Ja Eerikäinen haluaa ilmeisesti myös seuraavalla vaihtaa Laineen, joka syöksyy äsken kakkospesälle. Etukenttää kakkostilanteessa, korkeuksiin näyttäisi nousevan tuo lyönti ja menee tuohon Ollille kopiksi. Eipä siinä nyt sitten Eerikäinen uskalla kotipesästä mihinkään irrota. Viimeisellä Olli heittää varmasti korkean tolpan. Saapa nähdä, onnistuuko Eerikäinen. Kyllä onnistuu, nostaa kopin. Ja näin sitten pallo tässä tilanteessa pudotetaan. Se on Janne Vuorinen, joka päästää pallon kentän pintaan etupesän täyteen. Timo Eerikäinen lyöntivuoroon. Eerikäinen tässä kamppailussa lyönyt yhden, tuonut yhden. Ja hänen harteillaan nyt sitten kotiyleisön toiveet, edelleen jännitys huipussaan Pihkalassa. Hakkarainen hakee palloa, heittää kolmoselle, mutta liian myöhään heitto tulee sinne, selvittäytyy Laine. Ja näin Tahko saa ykkös-kolmos tilanteen, kotiyleisö innostuu entistä voimakkaammin. Kahden kuolleen tilanteessa Jymyllä kova paikka, Simolla vielä kaksi lyöntiä jäljellä, pelipoika Mika tuossa ykkösellä, Laine kolmosella. Ja nyt sitten kopilla halutaan pesä täyteen, pallo nousee taivaalle, kynttilä koppi etukentälle. Timo Korhonen hakee pallon, katsoo hallun ohjeet. Pallo pudotetaan kentän pintaan, syntyy ajolla se tilanne, sitten tulee purkamaan ykkösvahti Puumalainen. Ja nyt sitten lähimmälle pesälle Jymy tuo kolmas kuolema. Tässä on nyt sitten tärkein tavoite tähän pelitilanteeseen. Olli katselee ja aavistelee, että merkki on päällä. Puumalainen ei ole paras kotiuttaja, mutta eipä mollata miestä, nimittäin jos ruvetaan mollaamaan, niin sitten mies, jonka juoksuja räväyttää. Olli heittelee Korhosen kanssa, katselee vielä Puumalaista silmiin. Ensimmäinen syöttö ei ole merkattu. Vetää laittomaksi kakkospuolelle, menee pitkäksi, menee takarajankin taakse. Ja sillä lyönnillä ei nyt sitten tätä kamppailua ratkaistu. Kaksi on jäljellä ja toisella luulisi jo tikun ottavan miehen kotiin. Vaikka sitten välilyöntiyrityksellä, jos ei muuta. Korkea syöttö ei ole merkki päällä ja yhä edelleen vaan leveäksi menee tuo Puumalaisen tykki. Se on suunnattu nyt sitten liian paljon tuonne kakkospuolelle, joten viimeisen varaan kaikki jää. Ja nyt sitten Tahkonpojat liittelevät kovasti sisäpelaajille, pesillä oleville etenijöille merkkejä. Viimeinen syötti Ollilta ja sen vetää nyt sitten vääräksi Olli, se otetaan pois ja nyt tullaan syötöstä ja menee maalyönti, menee Tuhkoselle, tämä hakee, heittää kotipesään, Olli ottaa kiinni ja siihen kuolee. Siihen päättyy Tahkon 8-9-9 lukemissa ollaan. Jymylyönnit aloittaa numero 2 Janne Vuorinen, joka pääsee välilyönnillä kentälle. Eikä se ole suinkaan Vuorinen, vaan se on Hakkaraisen Karra, joka tuolla välilyönnillä tärkeänä nopeana etenijänä ykköselle selvittäytyy. Jorma Parviainen lyöntivuoroon ja nyt sitten Jomiin toivottavasti löytynyt vaihtolyöntiralli jatkuu edelleen. Tässä pelissä Hakkarainen kärkkyy varovasti ykköseltä. Yrjänen ei vieläkään anna ensimmäistä syöttöä. Puumalainen ykköspesän edessä, Pulliainen keskellä. Ja sitten mennään Parviaisen pomppu. Se on vajaa, mutta se pomppii niin epäsäännöllisesti, että Tahkonpojat eivät siihen riittävän ajoissa pääse. Hakkarainen kakkosella ja nyt sitten Parviainen vetää kovaa keskelle, mutta se jää ykkösvahti Puumalaisen hanskaan. Viimeisen lyöntinsä Parviainen nostaa kopiksi. Haluaa etupesä täyteen. Saapa nähdä, toteuttaako Tahko tuon toiveen. Pallo pudotetaan. Askolainen päästää pallon kentän pintaan.
vastaan. Unto tulee vaihtajaksi tähän tilanteeseen. Nyt sitten käytetään jokeria, vaikka miestä ei ole kolmosella. Karra pitää saada sinne, Parviainen kakkoselle ja sitten tilaa tämän kamppailun seuraaville jymylyöjille. Asko Tuhkanen ja Olli Hartikainen. Edelleen heittelee Yrjänen. Tässä nyt sitten otetaan luuloja pois Jymyn pojilta, mutta unto ei pienistä hätkähdä. Verenmakuisuutta Jymy taistelee tänään sen puolesta, että huomennakin pelataan Sotkamossa. Väärä syöttö, ensimmäinen otetaan pois. Se helpottaa. Yrjänen heittelee, antaa ensimmäisen syöttönsä. Unto vetää kakkospuolelle ja se menee Eerikäisen räpylään kopiksi. Hyvä lyönti, Laine sen kyllä varmisti. Siinä oli jo puhkaisun ainekset. Sitten pomppu kovaa keskelle. Hakkarainen juoksee. Kakkoselle tulee kiire. Sinne kuolee Parviainen. Mutta Hakkarainen pääsee kolmoselle. Unton toinen pomppu keskelle kovaa. Siivittää sitten Karran eteenpäin ja Parviaisen kotiinpäin. Tämä on tilanne. Ja 9-9 lukemissa ensimmäinen risti tulee taululle. Untolla viimeinen lyönti. Ja nyt sillä lyönnillä halutaan koppi. Sellainen saadaan. Unto pudotetaan aivan varmasti tässä tilanteessa kentälle. Näin päättää myös Timo Eerikäinen, pelijohtaja Siku Tainion käskystä. Ykköskolmos tilanteessa Asko Tuhkaseen katsoo seuraavaksi kainuulaisyleisö, kainuulaiskotikuuntelimo siellä radioiden ääressä. Siellä pidetään peukut pystyssä nyt Jymyn joukkueen puolesta. Ensimmäisellä Tuhkanen kokeilee takakenttää, mutta liian korkealle tuolyönti nousee. Eipä saa sillä lyönnillä mitään aikaiseksi, mutta eipä miehetkään pesältä irronneet. Toisella pitää sitten unto vaihtaa. Todennäköisesti koppia tässä seuraavallakin lyönnillä haetaan. Vai pistetäänkö näpillä pesät täyteen? Kopin nostaa Asko, sillä irtoaa unto. Lähtee kiivaasti menemään koti kakkosta. Kiire tulee miehelle, mutta kyllä ehtii kopin turvin pesälle. Näin haavoittuvat Väisänen ja Tuhkanen, mutta Karra Hakkarainen jää tuonne kolmoselle. 9-9 lukemissa ollaan. 9. vuoroparin alussa. Tilanne ei voisi olla jännittävämpi. Yksi kuolema on taululla. Olli Hartikainen tässä kamppailussa. Kaksi lyötyä juoksua, joista toinen kunnari. Olliin katsotaan seuraavaksi. Olli pistää pystymailalla lyönnin takakentälle. Nousee liiaksi, eikä tuolla kyllä vielä juoksua saada. Toisella varmasti Ollikin sitten jo kentällä joku kopin taikka näpin turvin yrittää. Okkosen Epe olisi seuraavaksi lyöntivuorossa. Ja näin sitten Olli kääntää pystymailalla, menee tuonne takarajan tuntumaan ja se on vaikea pallo ja mitenkä siinä käy, kyllä sieltä Laine kopin hakee pois, mutta Hilkulla oli, ettei mies palloa päästänyt jopa takaa lävitse. Näin kävi tällä kertaa, että Olli haavoittui, Eero Okkonen tulee seuraavaksi lyöntivuoroon ja Okkosen jälkeen Jymyllähän noita lyöntiä riittää, mutta kyllä Epenkin pitäisi pesälle päästä. Saapa nähdä, otetaanko yllättäen vaikka mies kotiin, tuskinpa niin vielä käy. Epen ensimmäinen veto takakentälle, menee tuonne Laineelle saakka ja menee jopa laittomaksi saakka. Sillä ei nyt sitten tapahtunut yhtään mitään. Kaksi lyöntiä Epellä vielä jäljellä ja nyt sitten vaan kipristyksessä ollaan, kun Okkonen lähtee näpillä yrittämään ykköselle. Selvittäytyy. Eipä selvittäydy, kun Sieppari Pulliainen syöksyy tuon pallon kiinni ja läväyttää sen paljalla kädellä Eerikäiselle ja näin tulee Okkosesta toinen kuolema. Timo Korhonen lyöntivuoroon, Karra pitää saada kotiin ennen kuin tämä vuoropari päättyy. Muuten Tahkolla on liian kova etu, kun se tulee 9. tasoittavaan. Timo Korhoselle, jos kelle toisi nyt onnistumisia, hyvän ottelun päätteeksi. Ulkopeli on sujunut moitteettomasti ja nyt sitten takakentälle vedetään tuo ensimmäinen lyönti. Sekin menee pitkäksi, eikä sillä nyt vielä mitään erikoista tapahdu. Harmittava kuolema Okkoselta Pulliaisen piikkiin meni. Hyvä onnistuminen Siepparille. Ja toisella vetää, Korhonen vetää tuonne kopparille, mutta Anonen ottaa tuon pallon pois. Ei uskalla tuossa Hakkarainen mihinkään irrota. Kähkönen, Sirviö, Vuorinen, siinä on Jymyn lyöjä tässä 9. Jonkun pitää lyödä Hakkarainen kotiin, muuten vuoro päättyy. Ensimmäisenä yrittää Make, Make lyönti Puumalaiselle, tämä ottaa yhdestä pomputa aivan kentän pinnasta tuon lyönnin kiinni. Kaksi lyöntiä jäljellä, nyt sitten Makella Yrjäsen tolppa ja Make nostaa siitä koppilyönnin. Tuskinpa päästetään Makea nyt kun lyöjät käyvät vähiksi kentälle, näin ei tehdä, Anonen ottaa tuon pallon pois. Sirviö, Vuorinen, jomman kumman pitää Hakkarainen lyödä kotiin. Todennäköisesti Sirviön aikana jo yritetään, muuten tulee Hakkaraiselle mailan varteen liian kova kiire. Mutta sitähän ei tiedä mitä tapahtuu. Ensimmäinen Sirviön lyönti kakkospuolelle, vaikea lyönti, mutta leveäksi menee. Siinä pääsee Tahkon ulkokenttä jälleen huokaisulla. Laineen heittokädestä sitten palautuspallo melkein suoraan kotipesään. Kaksi lyöntiä Sirviöllä jäljellä, jännitys kipristelee jossakin vatsan pohjalla yhdellä jos toisella.
Yrjäseltä syöttö, Sirviöltä lyönti, nousee kopiksi, Sirviö irtoaa, ei halua tässä tilanteessa nyt sitten kuollutta, eikä sellaista tulekaan, kun Anonen ottaa pallon pois. Janne Vuorinen lyöntivuoroon, viimeinen Jymyn lyöjä. Kari Hakkarainen seuraava lyöjä odottelee vielä kolmosella. Jannen harteilla kainuulaispaineet, ottaako Allu ensimmäisellä tai toisella miehen kotiin, viimeisellä on pakko tulla. Kaksi kuolemaa taululla, 9 vuoropari alkua pelataan, ja nyt sitten odotellaan mitä tapahtuu. Ensimmäisellä Vuorinen vetää tuonne polttolinjalle, ja se menee polttolinjan taas, ja Hakkarainen tarkkaan kätin vetään, Laine heittää suoraan, tuleeko juoksu, tulee juoksu, ja me menee 9-10 johtoon, palautus heitto kotiin vetään taas, ja Vuorinen jättää vielä kakkoselle. Se oli merkkaamaton lyönti ja kakkosellekin tulee harraheitto, mutta ei enää pidemmälle. Vuorinen vetää merkkaamattoman väliin Anosen eteen. Hakkarainen karkaa kotiin ja Asko Laineen palautusheitto on huono. Ja Jymy johtaa kamppailua 9-10 kahden kuolleen tilanteessa. Janne Vuorinen lyö, Hakkarainen tuo ja näin sitten edelleen toivo elää. Jymy johtaa ottelua yhdellä juoksulla 9 vuoropari alussa. Hakkarainen nopeasti jo lyöntivuoro pääräytetään pois. Vuorinen kakkosella, ykkösellä, kolmosella ei ketään, joten nyt ei ole hätäpäivää. Yrjänen heittelee ja antaa Hakkaraiselle seuraavan syötön. Sen ottaa sieppari pullia, niin jatkaa hyviä otteita. Karralla kaksi lyöntiä jäljellä. Seuraavalla vedetään korkeuksiin varmuuden vuoksi. Nyt sitten väsyneet mies otetaan kopilla pois. Vuorinen jää kuitenkin tuonne kakkoselle. Tärkeä eteni tähän tilanteeseen. Nyt sitten mahdollisten lisäjuoksujen toivossa Jymyllä tuolla pesällä on. Jorma Parviainen seuraavaksi lyöntivuoroon, nyt teille kiire, siinä mielessä lyöjiä on, Parviaisen kolmosrajapuhkaisu menee kuitenkin liian leveäksi, menee tuonne rajojen ulkopuolelle reilusti, kaksi lyöntiä Jomilla jäljellä, Vuorinen kärkkyy kakkoselta, osoittaa elkeillään, että menohaluja kolmoselle löytyy, lähteekö Janne sinne vai mitä tehdään. Riskiähän se olisi, mutta kyllä Janne lähtee, Parviaisen pomppu jää vajaksi, mutta Vuorinen juoksee henkensä kaupalla ja pääsee kolmoselle. Siinä harhautti Parviainen matalalla pompulla, ykkösvahti Puumalaisen, kolmosvahti Eerikäinen liian myöhäisessä vaiheessa palloon käsiksi. Vuorinen on kolmosella, Parviaisella yksilöinti jäljellä, Jymyllä lyöjiä paljon, mutta kaksi kuolemaa taululla. Virheisiin ei ole varaa, korkea tolppa Yrjäseltä ja Parviaisen lyönti menee korkeuksiin. Meneekö väliin, kyllä Laineen hakee, pudottaa pallon, päästää Parviaisen ykköselle, ei päästäkään. Laineen lyönti katsottiin kiinni, jotta kopiksi, ja näin sitten ainoastaan Vuorinen jää pesille. Asko Puukkanen lyöntivuoroon, kun tuo Janne tuolta vielä kotiin saataisiin, niin sitten olisi aika hyvä lähteä tuon 9. tasoittamaan. Tämä on ollut henkien taistelua, tämä kamppailu, se on näkynyt lipsauksina ulkopelissä, mutta hyviä välilyöntejä, hyviä onnistumisia ottelun edessä on sitten nähty kummalta joukkueelta. Tuukkanen haavoittaa itsensä ja nyt sitten Harmikaisen Olli, neonväriset spiikkarit vähän kuraantuneena, on miehellä jalassa, päänsuojus paikallaan, Yrjänen heittelee ja nyt sitten pulssin tiheys kasvaa, Harmikaisen lyönti vaikea kakkospuolelle, mutta Kuusiniemi hakee sen, Vuorinen pysyy onneksi tuolla viivan takana. Siinä jälleen Olli omalle paikalle tässä kamppailussa, pesän taakse yritti yllätystä. Seuraavalla Olli vetää kopin, se näyttäisi kiertävän jopa laittomasti saakka vai meneekö? Ei mene ja Laine ottaa tuon kopiksi, näin Harmikainen haavoittuu. Hyvin pääsee tässä nyt, kun tahko ei pesiä täytä, kaikessa rauhassa yrittämään jälleen yhtä juoksua. Seuraavaksi tulee koettamaan Epe Okkonen, niin hänenkin ensimmäisenä varmasti kokeillaan jonnekin pesiin taakse taikka rajoihin. Epe vetää, vetääkö väliin? Vuorinen karkaa kotiin, Anonen uhkaa, pallon juoksu tulee! Eero Okkonen kotiuttaa Janne Vuorisen, Vuorinen tuo 11 juoksun Jymyn joukkueelle, mahtava Jymyn tunnelma. Pelissä on Eero Okkonen, kauden panneetessa mies entistä enemmän paikallaan, hukkasi yhden kunnari tässä kamppailussa, mutta löi sitten Vuorisen kotiin. Seuraavaksi Korhonen vetää takakentälle ja jälleen Anosen eteen pallo etupesä täyteen ja näin Jymy johtaa kamppailua 11-9. Se oli Eero Okkonen, joka merkkaamattomalla Vuorisen löi kotiin etupesä täyteen. Kähkönen lyöntivuoroon seuraavaksi ja nyt sitten katsellaan vieläkö Jymy pitkittää tätä 9. Tässä nakerretaan nyt sitten Taakon henkistä selkärankaa. Joukkueella kummittelee jo taustalla, pelko lähtee huomenna Sotkamoon, mutta Maken ensimmäinen lyönti menee kopiksi, sillä haavoittuu todennäköisesti. Okkonen ei haavoitu, väliin putoaa, tuokin lyönti. Jymyllä on tässä kamppailussa paitsi taistelutahto yllä, myös hyvä onni mukana. Monta tilannetta on tänä päivänä kääntynyt Jymyn eduksi, vaikka keskiviikkona kävin tuolla Sotkamossa päin vastoin.
Jätöön pistää ykkös-kolmos tilanteen Okkonen kolmoselle Korhonen ykkösellä. Ja nyt toisella pistää sitten Make kopin. Ja sillä halutaan pesää täyteen. Sillä halutaan tästä tilanteesta jälleen ajolähtötilanne. Tahko on myös juonessa mukana. Arto Puumalainen pudottaa pallon. Ja näin sitten ollaan siinä tilanteessa, että vieläkin on Jymylle lisäjuoksut mahdollisia. 9-11 joukkue on osoittanut uskomatonta venymistä vaikeista paikoista, kun Tahko on tullut mukaan. Sirvien lyönti palkkolinjalle. Erikäinen hakee Okkonen. Tuleeko teko saa huoda heitä, mutta kyllä siihen mies kuolee. Se on kolme kuolema. Viimeiseen Tahkon vuoropariin. Sisävuoroon lähdetään lukemista 9-11. Tahkon ensimmäinen lyöjä on Kimmo Yrjänen, joka lähtee kopilla haavoittamaan itsensä. Timo Korhonen hakee pallon pois ja näin sitten haavoittuu yksi mies, löi ensimmäisen hutinsa. Ja nyt tulee seuraavaksi esiin Kimmo Pulliainen. Tämä homma on kolmesta kuolemasta kiinni. Tahkolle se on kiinni kolmesta juoksusta. Kaikki on mahdollista. Ollilla on kuitenkin henkipäällä, heittää korkean tolpan. Se menee tuo ensimmäinen lyönti Okkoselle. Tämä poimii varmasti lyönnin pois ja Pulliainen ei jää odottelemaan muita lyöntejä. Haavoittaa itsensä ja näin lyöntivuoroon Ilkka Anonen hänen tontiltaan. Hänen edessään lyötiin Jymylle äsken noita ratkaisevia juoksuja. Ja nyt sitten katsotaan vieläkö Anosen pojan itse luottamuksen tallella. Ollin päivän korkein tolppa putoaa lautasen viereen. Ei putoa, vaan putoaa lautaselle. Anonen hakee siinä väärää, mutta ei sitä saa. Yksi lyönti on käytetty. Sitten seuraava lyönti, se on jo väärä. Sillä pääsee Anonen kärkeen. Ja näin sitten pakkotilannetta luo Jymyn joukkue tähän tilanteeseen Tahkolle. Kuusiniemi on nyt kovan paikan edessä. Vieläkö hermo pitää, vieläkö onnistumista rutistusta löytyy. Tarkasti pojat rajaa kiinni. Kuusiniemi ketään kovaa vetää laittomaksi ensimmäisen lyöntistä. Anonen joutuu palailemaan tuota kakkospesältä saakka takaisin ja näin sitten tässä tilanteessa kaksi lyöntiä jäljellä. Anonen annetaan palata tuohon ykköselle takaisin ennen kuin uusi pallo pannaan peliin. Kuusiniemellä kaksi lyöntiä, nyt on pakko toisella vaihtaa. Kuusiniemi vetää kovaa keskelle. Ehtiikö Sirviä kopiksi? Ehtiikö? Ei ehdi. Ehtii tuohon kopiksi. Se on koppilyönti. Sillä haavoittuu sekä Anonen että Kuusiniemi. Kuusiniemi osoittaa päätuomarille nyt sitten mieltään. Ei hyväksy tuomiota, mutta Sami Sirviö syöksymättä purkottaa tuon pallon kiinni. En mene täältä sanomaan, oliko tuomio oikein vai väärin, mutta tuomarista päätös pitää. Kuusiniemi ei tuota ratkaisua tulata. Kerran mielessäkin kummittelee jo huominen Kotkamon matkan. Kotiyleisön matkustiin vielä luo kotikatsomoon toivoa. Essi Honkalehdonkin ensimmäinen lyönti jää Kääkköselle. Vielä ei ole kuolemia taululle, mutta monta lyöjää on jo käytetty mailan varressa. Honkalehdossa elää nämä nyt sitten Tahkon toiveet, että mies saadaan kärkeen. Korkea syöttö Ollilta, korkea lyönti Honkalehdolta. Ehtiikö Okkonen siihen alle? Hakee kopin pois ja näin tärkeä eteniä jälleen täältä kärjestä pois. Lyöjiä Tahkon joukkueella Laine 3, Eerikäinen 4, Eerikäinen 5 ja Puumalainen 6 siihen väliin jokeri. Siinä on Tahkon toiveet, kuolemia ei ole, niin on pakko saada Jymönkin joukkueen. Pelkät haavat eivät tässä yhdeksännessä riitä. Laine vetää kovaa keskelle, mutta Sirviö hakee tuon laakapallon keskeltä takakenttää kopiksi. Näin Laineella on kaksi lyöntiä jäljellä, kaksi mahdollisuutta yrittää kentälle. Hän on sen verran nopea mies, että hänen on pakko pesälle päästään, muuten Tahkon tilanne on liian vaikea. Tahkospuolen lyönti Hakkarainen pudottaa, mutta ei päästä lävitse. Tuukanen syöksyy Tahkolla palloa kiinni, Laine päästään ykköselle, mutta ei onneksi tullut läpi lyöntiä, sellaisenkin ainakin tuossa oli. Eerikäinen nyt sitten tumuavassa iltapäivässä lyöntivuoroon, toivottavasti Jymenpojat näkevät tuon kuraantuneen pallon. Vieläkään ei vettä sada, Eerikäisen ensimmäinen lyönti, näppi, se on hyvä, se on laillinen näppi ja sillä pääsee kakkoselle Laine. Eerikäinen hoitaa hommansa, Jymenpojat jäävät odottelemaan laittoman vihellystä, toinen lyönti sen sijaan on laiton ja nyt sitten Eerikäinen haluaa viimeisellä kopilla varmastikin etupesät täyteen. Tämä kai on kuplasi juoni, koppi siitä nousee. Ja nyt sitten katsotaan mitä Jymy tekee. Ottaako etenijän pois? Ottaa pois Sirviö. Tässä tilanteessa varmistaa sen, että läpilyönnillä ei ainakaan vielä ratkaisua tule. Työntivuoro on numero 5. Timo Eerikäinen. Kuolemia edelleen Jymy tarvitsee. Niitä ei taululla ole vielä yhtään, mutta eipä ole Tahkolla noita lyöjiäkään kovin paljon. Ainoastaan jokeri tähän Eerikäisen jälkeen. Ja sitten Puumalainen. Siinä on Tahkon mahdollisuudet karvaattaa vaikean ensimmäisen kakkospuolen lyönnin kiinni. Se on laiton kaiken lisäksi, mutta pysäytettiinpä kuitenkin. Ehkäpä silläkin on henkisellä puolella vaikutusta. Seuraavalla vaihdetaan ja tuo lyönti on myöskin laiton. Näin joutuu palailemaan tuolta pesältä nyt sitten Laine takaisin. Yksi lyönti on Eerikäisen Simolla jäljellä. Korkea tolppa. Onnistuuko mies? Kakkospuolen lyönti menee tuonne polttolinjan taakse. Asko Tuukosen räpylän kautta Okkoselle. Etupesät täyteen, jokeri pelaaja lyöntivuoroon, Pasi Virtanen tässä kamppailussa 4 lyötyä juoksua, siinä on Tahkon toiveet, Puumalaisen varaan on tilanne vaikea jättää, kuolemia ei ole, nyt niitä Jymyn on pakko saada, mutta virheitäkään ei pidä tehdä.
Kotiyleisö kannustaa, Virtasen pomppu, jääkö vajaaksi, Hakkarainen hakee, heittää kolmoselle, mutta liian myöhään heitto tulee, Virtanen hoitaa jälleen tehtävänsä komeasti, ja nyt sitten seuraavalla lyönnillä halutaan todennäköisesti mies kakkoselle, vai otetaanko yllättäen saman tien kotiin, näin pitää ehkä tahkon tehdä, koska kuolemia ei ole. Nyt on Jymyllä kova paikka, nyt on niin kova paikka kuin olla ja voi. Mestystymällä näppi jää laittomaksi tuossa tilanteessa. Joutuu palailemaan nyt sitten kiireen vilkkaa takaisin Eerikäinen ykköselle. Nopea työstä Ollilta. Virtasen viimeinen lyönti menee kopiksi. Nyt koppi pois tästä tilanteessa. Sami ota tarkasti. Koppi pois ja näin sitten tuo pallo, joka aivan rajan pintaan oli kiertämässä. Olisi saattanut olla jopa laitor. Se otetaan pois ja nyt sitten viimeinen lyöjä Arto Puumalainen. Tässä tilanteessa taas ottaa aika lisää. Ja nyt sitten grand finale, viimeinen lyöjä, yksi eteni ja kolmosella kuolleeton tilanne. Tässä on Tahkon toiveet, Jymyllä kuitenkin henki korkealla. Päättyykö tämä Puumalaisen lyöntivuoro Jymyn voiton tanssiin vai päättyykö se siihen, että Tahko kaventaa? Sen näemme tuota pikaa. Arto Puumalainen, Tahkon joukkueen viimeinen lyöjä. Kolmosella on siellä tahkolaiseteniä ja nyt sitten kotiyleisö kannustaa. Arton harteilla niin ei ole paljon tässä pelissä vielä onnistunut. Hänen harteillaan Tahkon toiveet. Ensimmäinen lyönti menee taakse, menee. Sirviö ottaa sen pois. Näin on kaksi mahdollisuutta Tahkon joukkueella. Jos ei tästä juoksua tule, Jymy voittaa kamppailun. Se voittaa sen vaikeiden, jännittävien, jopa uskomattomien vaiheiden jälkeen. Toisellakaan merkki oli päällä, maalyönti Marko Kähköselle. Ja nyt sitten viimeinen lyönti, mihinkä tilanteeseen kamppailu päättyy. Kaikki vastanpojan purutkin siellä jossakin myllertävät ja peukalot ovat pystyssä, varpaat kipristettyinä. Ja Hartikaisen syöttö ei tule vielä, mies narraa ja sitten nakertaa selkärankaa Tahkon joukkueelta. Jymylle riittää tässä tilanteessa se, että juoksua ei saada. Puumalaisen on pakko lyödä väliin taikka maihin. Mies tulee kotiin, Tuukkaselle pallo. Tämä heittää kotipesään. No Hartikainen ottaa kiinni, Jymy voittaa kamppailun. Jymy voittaa uskomattomia vaiheiden jälkeen 9-11 tämän ottelun. Huomenna pelataan Satkamassa ja sinne joutuu myös Hyvinkään taakse matkustamaan. Peli on päättynyt ja Jymyn voiton tanssi on valmis tuolla kentällä. Me palaamme Pihkolaan mainosten jälkeen takaisin Jymyn voiton tunnelmiin. Kyllä tässä yksi jos toinen on ollut tänään kovilla, mutta Jymy on voittanut Pihkalassa 9-11 uskomattomien vaiheiden jälkeen, ei hyvätasoisen, mutta erinomaisen jännittävän kamppailun. Ja nyt sitten kun pelinjohtajia odotellaan haastatteluun, otetaan tähän väliin mies, joka tietää pesäpalloilusta enempi kuin moni muu yhteensä. Hyvinkään Tahkon toimitusjohtaja, toiminnanjohtaja Aulis Paski, olet tässä vieressäni seurannut kamppailua. Mihinkä tämä kamppailu loppujen lopuksi ratkesi? Kyllä se ratkesi Sotkamon hyvään yritykseen ja hyvään sisäpeliin ja aika varmaan ulkopeliin, mutta tämä oli vähän niin kuin toisinto sille Sotkamon pelille, että siellä Sotkamo hermoili ja tässä ottelussa niin kuin Tahko hermoili ja ennen kaikkea niin kuin Tahkon kärki oli se, joka ei todella niin saanut tulosta aikaisemmin. Onko näin, että Tahkolla nyt sitten yhden voiton päästä finaalissa, kun tähän kamppailuun lähdettiin, niin eniten jännitettiin nimenomaan kotiyleisöä, kamppailun tärkeyttä, vai oliko kenties asennoitumisvaikeuksia Jymyä vastaan? No, en mä tiedä, en mä usko, että mitään kotiyleisön jännittämistä eikä sen tyyppistä pitänyt olla, ja kyllä kaverit on varmasti aivan huolesti keskittynyt tähän järjestelmään, mutta ehkä siellä paino vielä jonkun verran se viimevuotinen vähän vastaava ottelu, että selvästi joukkue niin lähti hermoilemaan tuossa aivan ensimmäistä vuoroparista alkaa. Mitä sinä sanoisit nyt sitten Tahkon nokkamiehenä, jatkuuko kotijoukkueen hermoilu huomenna Sotkamossa vai kenties kääntyvätkö puntit toisaalle? No, vaikeahan se on sanoa, mutta kyllä mä uskon, että huomenna taas niin kuin uusi peli, niin kuin tänään oli aivan uusi peli Sotkamolta, että näitä on niin kuin turha lähteä veikkaamaan, että kumpi tämän ottelu voittaa, että pallo on pyöreä ja se joukkue voittaa, kumpi tekee niin kuin vähemmän virheitä. Ja tänään onko näin, että Hyvinkään Tahkon joukkue on myös varautunut siihen matkustamisten ja muiden seikkojen puolesta, että sunnuntainakin tarvii pelata? Kyllä, joo, kyllä. Täällä kaikki varaukset on joukkuejohto tehnyt sitä varten, että Sotkamossa sunnuntaina saatetaan pelata. Ja nyt tosiasia taas jälleen kerran tuli, että sinne porukka lähtee. Kiitoksia hyvin paljon Aulis Paski. Ennen kuin otetaan Allu Väisänen, niin katsotaan vähän tuota palkittujen tilannetta. Siinä Kaiman pojat puristelevat nyt sitten toisiaan kaikessa ystävyydessä. Taisi olla Janne Vuorinen, joka tänään haki tässä tärkeässä erinomaisessa pesäpallotapahtumassa Jymyn kolmospalkinnon.
Ja nyt sitten seuraava palkinto menee Parviaisen Jomille, jolle nyt ihan väärin tuota tilannetta täältä saakka näen. Tahkon pelaajiakin siellä palkitaan, mutta ehkäpä nämä kainuulaisnimet kaikkein eniten nyt sitten kiinnostavat kotikuuntelimoa siellä Kainuussa. Katsotaan vielä tuo Jymyn ykköspalkinto ja avainpelaajan palkinto. Artikaisen Olli saa tänään ykköspalkinnon ja meneekö sitten avain mihinkä käteen. Ehkä sillä ei ole niin suurta väliä, mutta katsotaan se tähän vielä kuitenkin. Hallu tuossa puhaltelee samalla viimeiset huokaukset pois. Miehellä on vähän kirkkin, mutta Kimmo Yrjäsen jälkeen tuo avainpelaajan palkinto jaetaan. Mikä se alue oli tänään, mikä Jymyn nosti? Sehän käytiinkö jälleen asiat kertaalleen lävitse ja joukkueen kanssa sovittiin, että ollaan parempia. Janne Vuorisen haki avainpalkinnon kuin Hyvinkään Tahko. Me oltiin kotona parempia ja saatiin siitä niin kuin uskoa, että ilman tuollaisia virheitä, niin meillä on täydet mahdollisuudet Hyvinkäätä vastaan. Ja siitä lähdettiin niin kuin itsensä luottaen lähdettiin tähän peliin. Ja selvästi Tahko kävi kuumana tuossa alussa ja yritettiin siinä Pulliaisen Juhalle noita varsilyöntejä, mutta ei saatu ihan osumaan sinne. Se, että käsittämättömiä oikosulkuja siellä välillä tapahtui ja minä jo ajattelin, että ollaankohan tässä kypsiä, niin enää edes huomiseen peliin, mutta kyllä vaan ihmeellisesti pojat jakso vetää tuohon loppuun. Kauden alussa puhuttiin henkisestä valmentautumista ja siitä, että se näkyy ratkaisevissa paikoissa. Korjataanko nyt nimenomaan tuota satoa? No kyllä se varmasti sitä on. Mä voisin sanoa, että meillä on kirurgi matkassa Oulusta. Sitten me tänä aamuna mentiin tuonne Espooseen psykologin tai tämän Seppo Heinon tykö sulkapallohallille, jossa me rentouduttiin ja pidettiin palaveria, että kaikki asiat tässä taustalla on otettu kyllä huomioon. Ja nyt sitten huomenna pelataan kello 15 Sotkamossa. Sanopa Allu, kumman joukkojen on helpompi lähteä tuohon kamppailuun? No kyllä se varmasti. Minä sanoisin, että ei oteta turhia paineita. Jos me otetaan paineita, niin silloin peli meni väkinäiseksi, peli katoaa ja silloin meillä ei ole mahdollisuutta. Eli kyllä minä uskon, että Hyvinkäällä on ehkä enemmän paineita kuitenkin. Me tultiin altavastaajana ja voitettiin tämä ottelu, että uskoisin, edelleenkin Hyvinkäällä on paineita. Joko joukkue on yllättänyt Allu sinut vai vieläkö siellä hihassa on jotakin, jota sinä tiedät ja jonka puhkeamista kukkaan odotellaan? No sellaista asiaa, että jos sellaista virheetöntä peliä pystyttäisiin pelaamaan, niin sitä kukkaa minä odotan. Minä en tarkoita merkkivirheitä, ei ole kysymys merkkivirheistä. Silloin kun me pystyttäisiin täysin virheettömästi pyörittämään tuota sisäpeliä, niin minä uskon, että Me ollaan vahvoja. Lopuksi kannattajille terveiset huomista peliä ajatellen. No joo, me ollaan tässä lähdössä, on vähän kiirekin lentokoneelle ja minä uskon, että huomenna on Sotkamossa paljon yleisöä ja kiitä edellisestä kannustuksesta ja uskon, että sitä varmasti tulee myöskin huomenna ja pyrimme antamaan aihetta siihen. Tervetuloa Sotkamon keskuskentälle huomenna kello 15. Terveisiä Sotkamoon huutaa Jymyn kannattajat vielä tähän lopuksi ja niitä varmasti nyt sitten tuodaan ja huomiseksi kotikonnuille palataan. Kiitoksia seurasta, kuulemiin.